Tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä ohjelmassa kuulet, kun kolme dorkaa on höpöttämässä meille ja toivottavasti myös... Jaha, sain juuri tiennyt kyrpääni. Täältä puuttuu Pekka. Niin. Mä rupesin laskea, että 1, 2, 3. Meitä on täällä nyt 2. Mitä on tapahtunut Pekalle? Tyn tyn tyn! Selviä ensi jaksossa. Se olikin tässä ja ensi kerralla. Mä pistän pois päin. Mut joo, tosiaan nyt mennään tälläin kahden miehen miehityksellä. Joo. Että... Puhelinkin turpakin. Turpa. Joo, Pekka on nyt jättänyt meidät. Joo, ei lopullisesti, ei ollenkaan, että tämä on nyt tämmöiset. Mahdollisesti tulee tämmöisiä jaksoja, että on vaan me kaksi höpöttämässä, kaksi dorkaa höpöttämässä meille. Ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Pekka on semmoinen... Onko se vähän niin kuin Heikki Helali Kummelissa, että semmoinen apupoika? Ei se nyt sentään ihan apupoika mun mielestä. Se on semmoinen vakivieras. Recurring character. Niin, semmoinen, niin, joo. Joo. Joku tämmöinen. Siellä voi Pekan fanit kertoa, että mikä Pekka on. Sitten, jos joku titteli haluaa sille antaa, niin... Ai että, kuin vähän kirkasta. Aivan jännis. No. Mm. Joo, mitäs kuuluu Anton sulle? Ei täs mulle, ihan hyvää kuuluu. Mä oon saanut autoasiat nyt kuntoon tällä hetkellä. Ootko? No niin. Joo, siis eilen sain sitten auton katsastuksesta läpitteen ja muutenkin nyt pitäis sitten toivottavasti sitten vasta vuoden päästä taas. Että kun on taas katsastus, niin katsotaan mitä siellä sitten on. Mutta tää on ollut tämmönen nytten aika lailla koko tämän meidän podcastin ajan, niin... Aina kun multa kysytään jotain, niin mä puhun autosta, niin mä ajattelin, että mä sanon nyt siitä. No niin. Mutta ei, muuten mulle kuuluu ihan hyvää. No mitä sä nyt sanot, nyt se on kunnossa, niin mitä sä ensi kerralla sanot sitten? Että... Mun täytyy ehkä sitten vaan keksiä joku ongelma. Sä pitää rikkoa se auto ja... ei, mä hyvin mahdollista, että mä rikon sen auton, että ei sillä mitään. Mutta siis, ja nyt on kesä, niin se on oikein mukava asia. Ja kesälomat on tuo tulossa ja tässä on nyt meillä tulossa juhannus ja... Juhannusviikko. Tämmöstä. Juhannusviikko, niin aivan. Mutta ei säitten puolesta nyt ihan kauheasti ole kehumista, mutta... Ei, mutta se perinteinen juhannussäähän nyt on. Niin. Tässä nyt, että silleen asiat on hyvin. Niin. Asiat ei muutu. Ei muutu, ei. Hmm. Mutta mitäs Joona, sä kävit vähän tuolla ulkomailla. Joo, mä kävin tuolla New Yorkissa ja New York. Siellä oli oikein mukava reissu meillä. En mä siitä varmaan kertonutkaan tässä, että sinne on menossa... Edes. Enpä sen muista, että olisiko sanonut. Se oli se Kanadan reissu jossain vaiheessa, etkä sä on tuolla Pohjois-Amerikoissa käyt vähän väliä. Että... Joo, no mutta nyt oli ihan lomareissu vaan ja oli oikein mukavaa. Ja tuota niin, kuvattiin myös vähän video sieltä, että videota tulossa. Jaha. Siellä sitten lisää. Mutta joo, hyvin meni. Hyvin meni. Niin on hengissä ainakin. Hengissä, joo. Sille... Lämpöinen oli, kun oli yli 30 lämmintä sitten. Joo. Muutamana päivänä, että hiki virtas. Mm. Täällä Suomessakin oli lämmintä, mutta joo, siellä olisi mitään päälle 30. Joo. Varmasti aika tuskasta. Kyllä. Mutta mennäänkö aiheeseen? Mennäänkö aiheeseen? Mikäs meillä olisi nyt tällä kertaa aiheena? Ainakin mä oon odottanut kerralla... tätä ihan sikana. Aha, okei. Okay. No niin, minäkin. Olisi... Me voidaan kysellä sitten myös Pekalta vielä sitten seuraavassa jaksossa sitten näistä tästä aiheesta, mikä meillä on, meidän niin lempielokuvat. Niin. On mä kannan. Meillä on täällä nyt vaan yksi mikki tällä kertaa, tai tämä tallennin systeemi tässä vaan, että kokeillaan, saadaanko me tällä onnistuvaa tätä podcastia. Mutta kaksi kameraa. Kamerat lisääntyy, mikit häviää, mikit vähenee. Tämmöistä tämä on. Niin. Elämä. Ja väki vähenee myös, ainakin osittain joissain jaksoissa, että niin. Tämä on hyvin muuttuva. Sen takia tätä kannattaa seurata. Niin, no. Me voidaan se Pekan palkka käyttää nyt kahden kameran tuotantoon. Niin. Kyllä näin. Me ollaan kovapalkkaisia podcast-tähtiä niin Pekan kanssa. Niin. Sä oot tilannut meidät. Kyllä. Ai. Kyllä. Joo. Mutta nyt siihen aiheeseen. Top 10 elokuvat. Kyllä. Meidän omat siis. Omat, tai no sanotaan näin, meidän suosikkielokuvat. 10 suosikkielokuvaa. Mä en halunnut tehdä tätä listaa, mutta sä pakotit mut siihen väkivaltaisesti. Joo, koska me viime jaksossa, tässä Matrix-jaksossa, mainittiin, että voisi ehkä mahdollisesti tehdä meidän semmoinen omat
suosikkielokuvalistat, niin kyllä. Että se olisi mielenkiintoista kuulla, ainakin mua itseäni kiinnostaa kuulla niin kuin Joonan ja Pekan suosikkielokuvat ja näin. Että Pekka sanoi, että se ei välttämättä niin osaisi välttämättä listata ihan niin kuin sitä kymmentä niin kuin semmoista elokuvaa, mutta mä ajattelin, että Joona mahdollisesti voisi saada tämmöisen listan tehtyä, ja mä itse nyt olin sattumalta siinä tehnyt joku aika sitten niin kuin tämmöisen ihan vaan, koska olisiko toi James Rolfe tehnyt sen, olisi villistänyt 50 elokuvaa vai mitä, niin ajattelin, että no mitä jos mäkin sitten vaikka 10 nyt keksisin semmoista, niin kuin mitä mä itse voisin sanoa, että nämä on mun tosi elokuva, josta mä tykkään tosi paljon, niin olisi mielenkiintoista sitten tehdä tämmöinen lista ja sitten samalla myös kuulla sitten muilta ihmisiltä. Tämä on aika tuore lista sullakin siis. Joo. Nyt kun tosiaan tässä nyt joku kuukausi meni, kun me odoteltiin tässä niin siellä, mutta nämä on tosi muuttuvia nämä listat, niin kuin aina kaikki sanoo näissä videoissa, niin ne liikkuu, mutta kuitenkin kyllä mä uskoisin, että se tyyli joku, no se top 10, niin ne on semmosia niin kuin, millä antaisin 5 tähteä. Viisi, on... tässä oli 10, 5. Joo, ja se oli mullakin vähän se syy, että miksi mä en haluaisi tehdä tätä, kun saattaa aina mielipiteet vähän vaihdella kuitenkin tuossa ajan myötä, ja silleen tosi vaikea laittaa erilaisia elokuvia niin kuin järjestykseen, että onko tämä nyt se kolmonen, onko tämä nyt se nelonen. Erilaisia elokuvia ja erilaisia fiiliksiä, miten niitä katsoo. Vähän niin kuin erilaiset biisit, mitä vaan, erilaiset pelit. Kyllä. Vaikuttaa aina se fiilis, missä sä katot sen leffon. Mikä sun elämän tilanne on silloin, kun sä oot nähnyt sen, niin se vaikuttaa tosi paljon. Todella. Ja kyllä se aina näkyy siinä listassakin nyt sitten, että missä järjestyksessä ne siellä on. Nyt voikin sitten arvailla, millaisessa elämäntilanteessa Joona on. Niin. Kun se nyt tämmöisen listan tekee. Rappiolla. On hyvä olla. Mutta tästä lähtee Joonan ja Anttonin top 10 leffat. Haluatko sä aloittaa? Hypätäänkö me suoraan listaan? Ai, mä aloitan. Joo. Mä kysyn, onko sä laittanut siihen muuten vuosilukua ja tai ohjaajaa? Mä en ole laittanut, koska mun ei keneltä kysytty tätä, mutta mä yritän muistaa. Okei. Mä pistin te siihen, mutta... En tiedä, kuvakkeelle kiinnostaa. Mutta siis mä voin koittaa yrittää muistella ja sitten voidaan yhdessäkin muistella, mutta... Joo. Tämä on mielenkiintoista. Mennäänkö sille niinku 10, 10 ja 9 ja 9? Joo, mutta sanotaanko nyt ensin nämä meidän, käydä läpi nämä meidän viittavaille maailman tähdet, tai siis nämä honorable mentions, mitä se on suomeksi. Sanotaanko ne ensin? Niin, että mitä sitten on tiedossa. Mä sanotaanko ne vikaksi? Vai sitten niin kuin just ennen ykköstä niin kuin joku tekee? No se tehdään niin, kyllä. Se on muuten hyvä idea. All right. Mistä mä löydän ne täältä mun jostain Dropboxista? Tuota, juu, aina mennä vai. Niin, mä aloitan vai? Joo. Oliko tämä nyt elokuva vuodelta 1979, ja tämä on kauhuelokuva nimeltä Halloween. Elikkä, Halloween, mä tykkään. Kiitos. Kiitos. Mun oma lempi kauhuelokuva. Mä itse henkilökohtaisesti en pidä kauhuelokuvista, koska mä en oikein pysty katsomaan niitä, koska mä oon tosi herkästi järkyttyvä ihminen. Järkyttynyt. Tai, siis, että mä en välitä siitä, että mua säikytetään. Tälleen. Mutta tämä elokuva, no, niin kuin moni elokuva, niin mä näin tämän liian pienenä. Ja silloin se oli niin kuin tosi kauhea. Ja näin, ja sain siitä traumat ja näin. Mutta se nytten, kun mä oon sitten katsellusta, niin siitä on tullut elokuva, jonka mä katson niin vuosittain. Yritän katsoa sen aina niin kuin lokakuussa. Mahdollisesti aina sitten Halloweenina. Että se on semmoinen elokuva, minkä mä haluaisin, että minkä mahdollisesti katsotaan sitten yhdessä vaikka. Mahdollisesti. Joo. 78, ei 79. Ja ohjaaja oli John Carpenter. Joo. Independent slasher film. Slasher. Siinä on paljon jäähiden juomia. Joo. Slash. Eikö se ole se? No joo. Mutta tosiaan. Se on kyllä hieno. Oletko nähnyt? Joo, olen nähnyt kokonaan ja löytyy DVD-näkin multa. Mä joskus näin noita tommosia klassikko-kauhuelokuvia enemmänkin, kun sain Kauhukoira-nimisen DVD-boksin joululahjaksi. Joululahjaksi? Joo. Hyvää joulua. Joo, hyvää joulua.
Se oli joskus 10 vuotta sitten tai jotain, että yläasteen jälkeen, mutta oli just siinä, että oliko täyttämässä 18 tai jotain, ja sitten sain sen, olisiko se ollut just silloin, kun olin täyttänyt 18, niin sitten sen takia vähän niin kuin sain, että nyt voit katsoa 18 leffoja. Niin, nyt voi sitten. Voi olla muuten sen takia, joo. Mitä, muistatko, mitä muita siellä oli? Siinä oli just tämä Halloween, ja siinä oli Hellraiser. Mikä? Ykkönen ja kakkonen. Ah. Ja sitten siinä oli semmoinen, oliko se Stepfather nimellä? Semmoinen iskäpuoli, kuka rupeaa vähän riehumaan sitten. Ja oliko siinä tämä, jos katsot Lost-ohjelmaa, TV-sarjaa, niin siinä se Locke. Enpäs muista. Semmoinen pälvikalivaija. En mä muista. Perkule. En muista. Katoin sen kyllä pari kertaa. Se oli kanssa ihan hyvä. Hyvä thrilleri semmoinen. Ei se oikein niin kauhua silleen, että se on sitä thrilleriä. Mä kyllä tykkään just semmoista thrillereistä kanssa, että ei välttämättä ihan semmoista täyttä kauhua, että myös semmoinen, että se on jännityselokuva. Hitchcock-maista semmoista. Joo, no Hitchcockin leffat on kyllä muuten ihan sairaan hyviä, ja miksei mulla ole yhtäkään Hitchcockin leffaa tässä listassa. Ei ole mullakaan. Voi perkele. Niin, nää on, ei näissä. Ei näitä saa tehdä näitä listoja. No nyt tää loppu tähän, että morjens. Taistamaan! Mä tuli taas. Herra! Mä pistän pois. Istu backlashin. Mä pistän sen pois päin. No okay. Joo. Okei, okay, mutta niin, siis tosiaan nämä nyt ei ole mikään, että nämä on parhaat elokuvat. Joku ei välttämättä tykkää yhtään näistä elokuvista, mistä me tykätään. Että Antonin lista, niin se on ihan paskaa ja tällä jonkun mielestä, niin se on ihan okei. Okay. Antonin lista, hyvä elokuva muuten. Joo. Kiitos! Joo, tehdään, se on seuraavan vuoden projekti sitten, Antonin lista. Niin ei ole Schindlerin lista, vaan Antonin lista. Niin on. Mitäs mä pelastan? Aamulehtiä. Joo, aamulehtiä. Postilaatikoista. Keräyksestä, mikä se on? Paperin keräyksestä? Joo, niin onkin. Ne sitten mä kaasutetaan siellä muuten. Tai jotain. Poltetaan. Joo, poltetaan, joo. Ha-ha! Kun me itse ei tiedetä tosiaan näitä meidän omia listoja ollenkaan. Me ei puhuttu näistä, eikä me hirveästi ole puhuttu niin kuin. Ei oikeastaan, joo. Tietty nyt, mitä nyt tässä on puhuttu näissä meidän edellisissä jaksoissa. Niin. Pystyy ehkä arvaan top kolmosen suurin piirtein voidaan arvata toistemme. Ehkä, kun silleen miettii. Ollaan silleen puhuttu tässä podcastin aikana jotain. Pitäisikö sitä, edellisissä jaksoissa. Pitäisikö voidaan, sitä yrittää veikata ehkä? Niin, no mä en tiedä, onko se sitten vähän sellainen spoiler, jos mä tässä nyt. No se on totta. Voidaan sitä sanoa. Jälkeenpäin sanotaan, joo. Okei, no mä en ole miettinyt tuota yhtään, mutta joo. Mä voin kuvitella, niin, mikä voisi olla. Ainakin, no ihan yhden mulla. Mä tiedän ihan varmasti, mutta. Ihan mulla olisi. Mä en muista etikä, no, mitä mä olen. Niin, okei, munkin pitää nyt pistää piilaa. Ei, käytä. Sä katoit! Ei. Mä mietin muita tommosia, jotain legendaarisia kauhuelokuvia. Psyko. Psyko, joo. Manaaja. Joo, no se on kans erittäin hyvä, jonka mä voisin itse pistää tonne honorable mentionsiin. En tiedä, oliko se jopa siellä. Ja sitten Alien. Ja se ensimmäinen. Kyllä. 8. Aliens. Aliens ei ole enää kauhuelokuva mun mielestä. Se menee jo vähän toiminnallisemmaksi. Niin, joo. Ja mun mielestä aika hyvä kans on toi The Blair Witch Project, mikä on kyllä vanhentunut tosi paljon, mutta se on aika hyvä. Tai se oli semmoinen aikansa edellä oleva kauhuelokuva. Joo, tämmöinen found footage. Joo, just tällainen elokuva. Videokameralla kuvattu. Mikä on sitten, mikä nämä nyt on nämä uudemmat, missä on vähän samalla idealla. Paranormal Activity. Just se. Eli se on, sehän on se idea. Melkein jopa suoraan pöllitty siitä, että mutta se on semmoista nykyaikaa, kaikilla on kamerat, niin on ihan luonnollista, että semmoisia kauhuelokuvia tulee, missä niin kuvataan mukamassa omalla videokameralla sitten ja kauhuuksia tapahtuu. Tykkääkö Paranormal Activitystä muuten? Mä oon ensimmäisen nähnyt ja kyllä mä sitä siis tykkäsin ihan, että sen nyt sen kerran katso. Joo, kyllä, samaa mieltä. Ekan on nähnyt ja sitten on nähnyt sen, oliko se Tokyo Nights? Joku viitonen varmaan. Joku viitonen tai jotain. Se oli kans ihan hauska, kun se oli tosi samanlainen pitkälle. Sitten mä olin silleen, mitä tässä voi tapahtua uutta, kun jos tää on ihan samanoloinen. Mutta kyllä se sitten lopussa vähän tapahtui, vähän spoilaan, jos joku ei halua spoilautua, niin
paska. Niin siinä lopussa mentiin ulos talosta, niin sitten oli ihan, että wow! Mitä? Tässä maailmassa on ulkoilmakin, niin. Wow! Se oli hieno. Kyllä, kyllä. Kerro, kun mä omani. Kerro nyt numero 10 sitten. Oman kymppini. Olkaa hyvä. No, se on sellainen elokuva, se ei ole kauhea elokuva. Voi kauhean. Huutaa tuolla ulkona. Hyl! Meillä on ikkuna auki, täällä tulee niin kuuma. Ei ole kauhea elokuva. Se on sellainen elokuva, mikä mä oon nähnyt vaan kerran. Okei. Okay. Ja se on musikaali. Osaatko arvata? Osaan, mutta saadaan vaan. La La Land. Pistin sen kympiksi tähän nyt sitten. Ja se voi nousta listalla, jos mä, tai kun mä näen sen uudestaan, mutta mä oon vaan sen kerran nähnyt elokuvassa. Onko se vielä ilmestynyt on the home video? Mun mielestä ei. Okei. Okay. En ole ihan varma, mutta lentokoneessa se oli jo katsottavissa silloin, kun kävin siellä Jenkeissä siellä työkeikalla. Niin okei. Okay. Se oli silloin jo siellä katsottavissa. No niin. Voi olla, että se on ehkä tullut, mutta en ole ihan, ihan pysynyt mukana. Niin, niin. No sitten tässä kesän aikana. Niin. On se mun mielestä tullut. Voin olla ihan väärässäkin, mutta. Joo. Mä tein tästäkin sen oman ylistysvideon, mitä en aika harvoin tehnyt mistään elokuvista mitään videoita omalle kanavalle, niin siitä puhuin. Ja siis viime vuonna tehty 2016 tullut elokuva. Damien Chazelle on ohjaaja, nuorin Oscar-voittaja ikinä, muistaakseni 85 syntynyt tyyppi, voitti parhaasta elokuvasta, ei vaan parhaasta ohjauksesta Oscarin. Muun muassa. Kyllä. Voitti myös muitakin oskareita, mutta voi, wow, se rohmus aika paljon. Niin, se oli kyllä aika moinen. Hienosti kuvauksesta voitti ruotsalainen kuvaaja. Ja oli hyvin kuvattu. Hieno musikaali. Kunnioitti vanhoja 60-luvun Hollywood-leffoja, vähän vanhempiakin. Ja, aivan. Ja se, niiden perinteitä kunnioittain tehty elokuva. Erinomainen musikaalielokuva. Jos ei vaikka tykkäiskään musikaaleista, niin kannattaa se silti katsoa. Tykkääkö sä musikaaleista sillä tavalla, että onko sä paljon katsonut? No en ole kyllä itse asiassa paljon edes kattonut, koska ei niitä oikein tehdä hirveästi. Niin. Niitä vanhempia on jotain kattonut. Ei Hollywoodissa oikein tehdä. Niin ei. Bollywoodissa tehdään enemmän. Se on aina ihan sama mikä elokuva, niin siellä jossain vaiheessa lähdetään jäppädä. Niinpä. Niin, juu. Ja sitten kai tavallaan voisi noita Disney-leffoja sanoa musikaaleiksi. Niissä on kyllä. Sehän on ihan kyllä tosi hyviä ne laulut aina. Ja Disneyhän on Oscareitakin voittanut. Niin. Periaatteessa top 10kin voisi olla kaikki Disney-leffat vaan, tai 10 Disney-leffaa vaan laitettuna top 10. Disney-kästi joskus mahdollista. Jos me tehdään joku jostain Disney-leffasta jakso, niin sitten voidaan niitä sitten mainita meidän elempielokuvia. Onko sulla muuten, osaako nyt tälleen, vaikka piti puhua nyt näistä listan jutuista, mutta puhutaan nyt tässä sitten, kun on aikaa. Onko sulla jotain lempi Disney-leffaa? Lempi Disney-leffaa? Jos osaisitko sanoa tällä, jos joku kysyy, niin. Niin, no, mulla on muutama semmoinen, mistä mä tykkään, mutta mun oli täällä kunniamaininnoissakin yksi ainakin, mutta mulla on nyt ainakin Aladdin, Herkules ja Keisarin uudet kuviot. Okei. Okay. Ainakin. Kyllä. Ainakin. Ja on niitä muitakin kyllä. Joo. Ne on kaikki niin hyviä. Siis joo, onhan ne, ei kaikki ole silleen, onko se Anastasia, Disney-leffa? Mun mielestä ei. No okei, okay. No niin, mä ajattelinkin, että se oli vähän niin jotenkin halvempi. Mutta niin, Disney-leffoista, niin siis ihan tää Lumikki ja seitsemän kääpiötä, niin se on aivan yksi mun lemppari. Mä olen ensimmäinen pitkä piirroselokuva. Joo, koko illan. Koko illan, vuodelta jotain. En muista, 24. 34? Olisiko joo. En minä muista. En minä tiedä, mä voin katsoa sitä. Kaaton nyt. Niin. Mutta joo, tosiaan se on ihan yksi lemppari. Ja sitten Leijona kuningas on hyvä. 37. Nice. Ja mä tykkään Robin Hoodista kauheasti. Se oli pienenä tosi semmoinen lemppari. Ja joo. Se niin kuin tuli moneen kertaan katsottua. Nyt en ole vähän aikaa. Jokunen vuosi sitten mä katsoin sen, kun ostettiin semmoinen
Disney-boksi jouluksi, joo. Niin sitten siellä oli paljon, niin siellä oli myös Robin Hood, niin tuli sitten sekin katsottua, niin joo, joo. Se on kyllä hyvä. Ja sitten siinä se on niin hauska, kun siinä on paljon noita niin kuin, Suomen julkimoita sillä niissä ihmeen duppeina sitten siellä Victor Klemen, mikä se hitto olikaan, Victor Klemenkov, en minä muista. Mutta kuitenkin niin, että kun yleensä ne noi Disney-leffat dupattiin uusiksi tuossa 90-luvulla, sitä ei muutettu sitten, kun siellä tosiaan oli sitten niin paljon noita nimekkäitä ääninäyttelijöitä tai tälleen, jotain niin, laulajia ja tämmöisiä. Joo. Niin, niin. Mut joo, ja mitähän nyt muita sitten. Noita uudempia Disney-leffoja sitten mä en ole kauheasti nähnytkään, että se melkein meni sitten siinä, kun sitten tuli niin kuin, sitten vanheni, sitten tuli niin kuin tyyli johonkin ala-asteen vikoja luokille tai yläasteelle, niin eihän sitten enää ollut coolia katsella mitään Disney-leffoja, niin sitten se meni vähän sitten siinä. Niin, totta. Nyt katsottiin jälleen kerran lentokoneessa se uusi Kaunotar ja hirviö. Aa, joo, siis tää, joo, tosiaan tää uusinta versio. Joo, live action. Mm. Se oli kyllä hyvä. Se oli hyvä. Oli se hyvä. Oliko parempi kuin se piirretty? Ei. Kiitos. Ei. Joo. Ei voi päihittää klassikkoa. Ei. Ootas nyt. No ei se sitä parempi ollut, mutta oot se kuitenkin ihan hyvä. Tyttö sekä hän. Pekka voi pistää kommentteihin. Pekka Peukalat sitten. Joo, Pekka laittaa. Mutta joo, en mä keksi muuta sanottaa, menkää katsoa se video se lalalle, missä mä heikutin sitä. Niin, niin no nimenomaan, melkein tuohon se voisi kiteyttää, että käykää katsoa. Joo, no on tehnyt sitten niin. Pitkän videon, mitä mieltä on lalalandista, ja se niin. Oli sulla tuoreena mielessä ja kaikkea. Niin no, siinä mä muistin kaikki. Niin. Menkää pois. Se oli hyvä video, Joona oli erittäin innoissaan ja siinä oli tunnetta. Tunnetta. Okay. Tuolta. Mutta mennään elokuvaan numero 9. Tässä pitäisi tulla aina teikko silleen niin kuin joku game trailers tai semmonen, että se olisi semmonen number 9. Voidaan tehdä se tässä tälleen. 9. Antonin numero 9 on Django Unchained. Django Unchained. Oho. Kirjoitetaan. Elikkä Tarantinon leffa. No niin, no sä tosiaan halusit tietää nämä vuosiluvut, niin mä en nyt. 2012. Quentin Tarantino. Joo. Mä tykkään Tarantinoihin elokuista hirveästi, että mä näin ensimmäisen kerran Reservoir Dogsin. Mä olin yläasteikäinen ollut ja ihastuin siihen sitten ihan ikihyväksi. Ja se Reservoir Dogs oli pitkään mun lempi Tarantinon leffa. Että jos mun piti valita, ja ylipäätään jos mun piti, joskus oli, että ihan lempielokuva, niin se oli Reservoir Dogs. Joo. Ja se oli elokuva pieleen menneestä pankkiryöstöstä, ja sitten kun siellä oli joku yksi näistä pankkiryöstäjistä, niin muut pankkiryöstäjät ajattelee, että niiden seassa on toi vasikka, että joku niistä on poliisi. Niin. Jälleen kerran. Todella yksinkertainen elokuva. Niin kuin, ei ole paljon lokaatioita, missä ollaan. Ei ole paljon hahmojakaan. Se on aika paljon, mutta loppujen lopuksi joo. Mutta jotenkin yksinkertainen tarina. Mm-hmm. Ja sitten se on aina loistava. Mm-hmm. Ei se tarvii niin paljon. Ei se tarvii. Että ei välttämättä tarvita niin kuin 10 miljoonaa räjähdystä. Ja, ei. Aina ei tarvii olla sellainen Avengers. Vaikka Avengersikin on kyllä ihan sairaan hyviä. Ei ole mun listalla, mutta silti. Niin, en ole nähnyt Avengersia, mutta ymmärrän, mitä tarkoitat. Mm. Mutta siis, Django Unchained on minun numero 9. Minkä takia nyt näin, kun mä puhuin Reservoir Dogsista äsken koko aika? No, mä tykkäsin tästä erittäin paljon. Ja mulla on nyt nää hyppii vähän silleen toistensa heille välillä. Tiettyä hypintää. Niin. Että se oli ihmisten puolue. Mikä se on se sana? Vaali. Eiku, referenssi. Mikä se on se sana? Kuitenkin tiettyä referointia oli tossa mun jutussa. Noniin, kerron vaan. Tää niinku, ihan alusta asti musta on tuntunut, että tää homma niinku vaan, tää referoi tänne. Referenssi. Tää on ihan mennyt.
Joo. Django ja Unchained. Se on mun numero 9. Tarantinon leffa. Mä tykkään. Leikataan kaikki pois ja nyt alkaa uudestaan. Numero 9. Ei leikata. Tässä repeillään vaan sitä kaikki ihmettelee, että minkä takia toi noin hauskaa. Niin, mut niin, Django Unchained kertoo, kerronkohan mä tuosta Halloweenistakaan muuten, mikä helvetti se elokuva on. Mutta, no, jos kukaan ei tiedä, niin hävetkää. Joo. Se kertoo juhannusjuhlista Halloween. Ei kun joulusta. Joo, joulusta. Mistä se puhuu? Kyllä. Young Unchained. Nyt se on mulla numero 9. Western leffa. Anteeksi, mikä leffa oli? En mä sano enää sitä. En mä osaa puhua. Ei, sille ei ole suomenkielistä nimeä, niin mä voin kirjoittaa sitä. Joo. Kerro. Django Unchained. Django ei ketjuissa. Se on itse asiassa vielä niin kuin D on hiljainen, että se on sille jännä. Django. Django. Oletko... D-Sun. Onko nähnyt? Oon nähnyt. No. Se on hyvä elokuva. Mä tykkään westerneistä kauheasti, että niin kuin tyyli joku hyvät, pahat ja rumat, niin se on erittäin hyvä. Ja kai, no, klinttileffat ylipäätään. Joo, en ole kaikkia nähnyt sillä lailla, mutta... Klinttileffa. Klinttileffa, no niin. Katon nyt tätä tiettyä referointia koko ajan, joka menee. Joo. Sulle tuli uusi catchphrase. Joo. Ai mikä tietty? Niin, se on siitä ihmisten puolueesta. Ei, se on. Tää on kaikkia matkittuja juttuja. Niin. No niin, kerro vaan. En mä tiedä enää, mitä mä kerron siitä. Niin, mä tykkään siitä. Se on erittäin hyvä semmoinen kertomus tosta Amerikan tuolta, no, lännen elokuva se on. Että sieltä sitten kertoo tämmöisestä orjasta, jonka sitten tämä tämmöinen palkkiometsästäjä vapauttaa, koska se tarvii häneltä apua, ja sitten siinä sitten samalla sitten siitä tulee sitten tämmöinen apuri sitten tälle palkkiometsästäjälle, ja heidän sitten seikkailuista sitten, kun ne koittaa, no, tekevät mitä palkkiometsästä tekee, tappaa ihmisiä. Tarantinon leffat on vähän tämmöisiä, niissä on väkivalta aika isossa osassa. Kyllä, todella väkivaltaisia leffoja. Ja Jamie Foxx esittää Django. Django, joo, ja sitten tämä. Toi Christopher Walsh, kun se nyt olisi ollut nimeltään tämä ihmeen. Christoph Walsh, joo. Oli sitten tämä palkkiometsästäjä, saksalainen. Se on muuten huikea näyttelijä. Joo, ja se oli aikaisemmin tässä... Toinen maailmasta leffassa tässä Inglourious Basterds. Kunniattomat paskiaiset. Se on kans tosi hyvä leffa kyllä. Että. Joo. Ja, no joo, puhutaan niistä sitten joskus toista, ettei nyt jäädä joka asiassa sitten kiinni näissä. Mutta joo, ja sitten siellä on myös Leonardo DiCaprio tämmöisen orjatilan plantaasin, niin... tämmönen omistaja. Ja on kuullut, että sä oot sanonut, että sen DiCaprio olisi pitänyt tästä roolista jo saada se Oscarinsa. Mun mielestä olisi. Se veti siinä kyllä tosi hyvin. Se on niin kuin aivan uskomatonta, että jos vaikka katsois Titanicin ja sit heti perään tän ja ajattelis, että niin kuin, DiCaprio on siellä. Niin. Se on niin... No ihan eri elokuvat tietysti, mutta mä toisaalta siinä puhutaan rakkaudestakin ja näin. Niin, niin. Mä en kyllä vielä nähnyt sitä karhuleffaa, mistä se sai sen Oscarin. Et ole nähnyt. Eh. Voi helvetti, se on seuraava jakso. Onko se hyvä? On hyvä. No varmaan kun Oscarinkin sai. Mutta joo. Musta tuntuu, että siinä oli silti vähän semmoinen, että kun sehän voitti se Waltz, voittiko se tästä leffosta sen? Taisi se saada, jos oli, sai kaksi kertaa peräkkäin. Joo, niin oli. Niin, että kaikki oli vähän silleen, että kyllähän DiCaprio nyt pitää saada, niin sitten se olikin se seuraavasta leffasta. No nyt se sai sen. No niin, nyt se sai sen. Hyvä. Oliko tuossa välissä vielä se Wolf of Wall Street? Ai niin, sekin taisi olla. Ja se ei saanut siitäkään. Niin olikin, joo. Se oli, että siitä jo odotettiin, että se saa, että nyt se tulee. Ei tullut. Joo. Näin oli. Kellekköhän se silloin meni? Enpäs muista. En kanssa. Täytyy tehdä Oscari-kästi joskus. DiCaprio-kästi. Niin, taikka DiCaprio-kästi.
Joo. Tehdään näin. Tehdään näin. Tuo on erittäin hyvä elokuva. Se toimintakohtaukset siinä on ihanan yliampuvia ja näin. Mm. Että kun yleensä nämä on tosi verettömiä nämä westernit, eli esimerkiksi Clint Eastwoodin elokuvat, niin on aika lailla niin kuin Clintti ampuu ja sitten ne ottaa rinnasta kiinni ja tekee piruetin ja sitten tippuu maahan. Totta kai niissäkin on tosi väkivaltaisia kohtauksia ja näin ja on verta ja näin, mutta sitten se on tälleen niin kuin pelkistetysti näin. Mm. Mutta tässä taas sitten on splatter näitä ihmeen, miksi niitä nyt kutsutaankaan niitä, kun lähtee verta lentää niin pirusti, kun ammutaan ja kun tulee osuma ja näin. Niin on. Ja sitten roolisuoritukset on aivan loistavia, just Jamie Foxx on mahtava, Christoph Waltz. Ja vähän komediaakin aina välissä heitetään sinne. Joo, Tarantino leffoissa on paljon just semmoista niin kuin sanoilla leikittelyä ja muutenkin. Niin on. Onko sulla muita Tarantinon leffoja? Saanko spoilata sen verran listassa? Ei ole nyt tossa top 10 listassa ollenkaan, mutta että en muista, oliko tuolla sitten noissa mentioneissa. Mutta ei se mitään. Mä tykkään tosta meinaa. Se on semmoinen elokuva, minkä mä niinku tällä hetkelläkin haluaisin nähdä, kun niin. Sitten on hetki, kun mä oon nähnyt sen. Niin. Tarantinon leffat on vähän semmoisia, että niissä vähän semmoinen fiilis koko ajan, että koska vaan voi tapahtua mitä vaan. Mm. Niin se tekee niistä ihan mielenkiintoisia. Mutta kuitenkin piirun verran liian yliarvostettu ohjaaja mun mielestä Tarantino. Joo. Mutta silti erinomaisia elokuvia tekee. Joo, kyllähän sitä heti kun se teki sen Reservoir Dogsin ja Pulp Fictionin, niin sitä pidettiin sitten niinku ihan siis niinku semmoisena uutena tulemisena. Mm, kyllä. Ja tosiaan moni pitää Pulp Fictionia Tarantinon parhaana, mutta niin mä itse pidän Reservoir Dogsista. Ehkä sen yksinkertaisuuden takia. Sanoinko minä numero 9? Kertokaa, olkaa hyvä. Me kerromme numero 9. Tämä on semmoinen leffa, mitä ei täytyisi mikään kovin... Mä halusin laittaa tätä tähän listaan, koska jotenkin tämä oli musta niin vaikuttava silloin, kun mä näin tämän. Mutta ei ole mikään kovin kuuluisa leffa. Jostain syystä. Vähän jäänyt semmoiselle pienelle haipille. Mutta siinä on semmoinen, tämä on thrilleri varmaan, että voisi sanoa sitten, jännityselokuva. Nyt jännittää. Tässä on semmoinen näyttelijä, semmoinen pikkuinen näyttelijä nimeltä Robin Williams. Mm-hmm. Ja se on nimeltään One Hour Photo. Oh. Photo. 2002 tehty, Mark Romanek ohjannut. Hän on tehnyt lähinnä, sillä oli ainakin yksi pitkä elokuva vai kaksi vielä tämän lisäksi. Eli aika vähän. Se on lähinnä tehnyt musavideoita. Mm-hmm. Muun muassa Red Hot Chili Peppersille ja tämmöisille. Mm. Semmoinen musavideo-ohjaaja enemmän. Tosi visuaalinen tyyppi. Tämä leffa on tosi visuaalinen. Mutta hieno trilleri. Tosi hyvä trilleri. Yksi parhaimpia trillereitä, mitä on ikinä nähnyt. Ja Robin Williams on vakavassa roolissa, mutta se on semmoinen vähän häiriintynyt valokuvaliikkeessä oleva tyyppi, valokuvaliikkeessä töissä myyjänä ja kehittää ihmisten valokuvia. Ja sitten se vähän alkaa vainoa niin sanotusti tämmöistä perhettä ja vähän rupeaa elämään niin kuin tämä Robin Williams olisi itse siinä kuuluisi siihen perheeseen, kun se näkee kaikki niiden kuvat. Joo, ja ottaa niistä kopiot itsellensä. Joo, kaikista on otettu tuplat. Mm. Ja tälleen, tästä se lähtee tämä elokuva. Ja se on hyvä. Se on hyvä. Ei voi muuta sanoa. Joo, todellakin. Sä olit nähnyt kanssa. Olen kerran kokonaan ja sitten joskus kun on tullut telkkarista, niin sillä tämä niin täältä on. Tulee, niin sitten katsotaanpas taas. Mutta on tosiaankin hyvä. Hyvät ja mahtava nähdä Robin Williams roolissa, missä se niin kuin, ei ole se sen perus niin kuin pelle. Mm. Vetää koko aika sitä stand-up-rutiiniansa siinä. Mm. Se tosi hyvin toimii siinä. Ihan piru hyvin. Jotkut leffat on semmosia, missä on joku koomikko vakavassa roolissa, niin siitä tulee vähän sellainen, että koska se vitsi nyt tulee sieltä, tuleeko se vitsi sieltä, ei tullutkaan. Aha. Esimerkiksi,
Pirkka-Pekka Petelius siinä Tali Ihantalassa, kun se nyt oli joo. Mannerheimin avustajana vai mikä se oli? Joo, kun eikö se adjutantti niin, joo. Mä oon kanssa kerran vaan nähnyt sen Tali Ihantalan leffassa olin katsomassa. Niin, kyllä siinä tuli vähän sellainen, että koska sieltä nyt tulee se vitsi tai sellainen, jotenkin ei pystynyt ihan täysin vakavasti ottaa sitä. Onneksi se on tosi pienessä roolissa, että se näkyy niin ehkä minuutin siinä niin kuin yhteensä siinä ruudussa. Joo, voi olla vähän enemmän, mutta kuitenkin. Joo, ei paljon. Ei paljon kuitenkaan. Ne on vaikeita juttuja noin. Mutta niin, One Hour Photo. Photo. Kyllä, se oli siinä. Ihan aivan itsekin kyllä tykkään. Mä hyväksyn tämän numero 9, mitä oli. Tämä oli vähän tämmöinen, ei varmaan ole monellakaan top 10 listassa, mutta mä halusin sen laittaa siihen. Teki niin semmoisen vaikutuksen muuhun. Telefoni. Kyllä. Mennään seuraavaan. Seuraavaan. Numero 8. Ei se kun tulee joku semmoinen, missä on joku tunnistettava tunnari, niin sitten pitää alkaa laulaa sitä. No, Halloween. Seuraavissa. Seuraavissa. Okei, mä tsekkaan tämän elokuvan noi tiedot nyt, kun Joona niin kivasti kertoo mulle. Pakko pitää nyt olla. Joo, mutta en mä tiedä. Ja mikä oli budjetti? Niin ketä oli sivurooleissa? Kuka oli tuottajana? Kuka oli? Kuka ja kuka teki musiikit? Kun mä oon tämmönen Asperger, niin mä tykkään kaikki tiedot. Noni. The Wrestler. Oho. Numero 8, The Wrestler. Sä olet ylpeä listasta. Ei, tää elokuva on semmonen mun, mä olen itse paini, show paini, wrestling funny, niin mä ehdottomasti halusin tämän elokuvan tähän listaan, että mä haluan puhua tästä ja haluaisin, että me katsomme tämän elokuvan mahdollisesti sitten. Katsotaan ihan vaan, se on mulla listassa, mitä pitäisi katsoa, mutta en ole katsonut. Niin. Saatana. Elokuva kertoo just ihan niin kuin elokuva. Mickey Rourke. Mickey Rourke on jo siinä tämä The Wrestler, ja elokuva on Darren Aronofskin leffa, joka on myös tehnyt, se oli joku olisiko se ollut toi, tsekkaa, että mitä tämä ohjaaja muuta oli tehnyt, etten puhu sivusuun. Requiem for a Dream, oletko, se oli toi. En tiedä. Sielu, mikä itun sielumessu se oli suomeksi? Unelmien sielumessu. No en mä sitäkään varmaan nähnyt, ehkä. Unelmien sielumessu. Su. Okay. Aivan sama, mutta tämä mies on sen. Tämä mies! On ohjannut elokuvan, jossa joka kertoo tämmöisestä painijasta, joka on 80-90-luvulla ollut sitten niin kuin tässä elokuvan juonessa niin kuin ollut tosi niin kuin suosittu ja näin niin kuin ollut on the top, mutta nyt sitten se on vähän vaikeampaa ja niin kuin, tekee sitä, mitä tekee työkseen, eli painii, niin tuommoisissa pikkuliikuntasaleissa ja tälleen indiskenessä. Ja sitten sen niin kuin vaikeuksista ja terveysvaikeuksista ja siitä, kun se koittaa saada niin kuin elämäänsä taas raiteilleen ja ottaa, niin kuin yrittää saada välejään kuntoon perheensä kanssa ja tämmöistä. Niin, draama. Draama. Joo. Draama tosiaankin, että ehkä urheiludraamaksi voisi sanoa ja näin, mutta ennen kaikkea niin kuin draama mä sanoisin. Joo. Että tykkään tosi paljon. Että, joo. Sitten on hetki, kun mä oon kanssa tämän elokuvan nähnyt, mutta kyllä se aika hyvin. Ja se on mukava myös, että siinä näytetään tämmöisiä juttuja, mitä niin kuin painissa on niin kuin sitä niin kuin behind the scenes juttua, että miten ne käy matseja läpi ennen sitä juttua, ennen kuin ne menee sinne kehään ja tämmöistä. Niin joo. Ja ynnä muuta sitten. Joo. Että todella niin kuin synkkä elokuva, se ei ole mitenkään niin kuin semmoinen hyvän päivän elokuva, että jos sä haluat masentua, niin kannattaa katsoa se. Joo. Että se on aika, se on sen puolesta surkea. Siinä on aivan loistava soundtrack, siinä on tosi paljon 80-luvun hard rock metallibändien musiikkia, Quiet Riot ja Acceptia,
rätin biisiä ja kaiken näköistä muuta tämmöistä, niin se tykkään tosi paljon, koska tykkään semmoista musiikista. Mm. Se on erittäin. Siinä on kaikki elementit kohdallaan elokuvaksi, mistä sinä tykkäät, koska sä tykkäät wrestlingistä. Voitko sanoa wrestlingiksi? Voi sanoa. Sä sanot paini. Niin, no mä se puhun siitä niin eri, tai se on wrestling on hyvä. Joo, no niin siinä on sitä, ja sitten siinä on vielä niin kuin muutenkin hyvä elokuva. Mm. Niin, siinähän on emmeet hyvän elokuvaa, mistä tykkäät. Joo, ehdottomasti, ja suosittelen, vaikka ei tykkäisi wrestlingistä. Ei varmasti haittaa. Ei, että ja saa sitten nähdä sitten, jos sitä pitää ihan typeränä, niin sen jälkeen voi olla sitten, no voi hyvänen aika, että ei kato, mutta saattaa sitten olla silleen, että no en mä tiedä. No voi niin. Ehkä oppia arvostamaan enemmän sitä sitten. Niin. Mutta just. Siis sitten voi myös ajatella sillä tavalla, että siinä nyt se voisi olla ihan mitä tahansa tekemässä. Se voisi olla jalkapallon pelaaja, se voisi olla jääkiekkoilija, ihan mitä tahansa. Ja sitten niin. Se on sillä vaan, se on nytten... No ehkä joku semmoinen laji, missä pelataan, se on yksilölaji, mutta niin. Kuitenkin niin. Että sitten sitä sitten, sitten kun tulee se, että kun on ollut joskus huipulla ja sitten, sitä on, sitten kun vanhenee, niin sitten sitä ei olekaan enää mitään, kukaan ei muista sua ja tämmöistä. Niin justiin. Se elelee sitten tuolla, oliko se jossain asuntoautossa vai missä se nyt asuu. Joo. Tämmöistä. Joo. Alright. Mä tykkään tästä erittäin paljon. Voitais katsoa joskus. Jos en Pekkaa saa mukaan, niin mä katsotaan Joonan kanssa kaksi. Joo. Yes, kerronko minä? Anna tulla. Minä kerron oman numero 8. Elokuva numero 8 on... Ei voi kertoa suoraan, pitää olla tälleen pitkittää. Joo, eikö sä oot hyvä tossa? Ohjaajalta, kuka on minun... Ketä kun mä sanon, että lempi on? Ihan yksi lemppariohjaaja. Ihan siis tyyppi tekee niin hyviä elokuvia, että ei mitään järkeä. Tehnyt tota niin yhden sunkin varmasti lempielokuvista. Semmoinen ohjaaja. Joo, tää oli hauskaa pitkin tälle Robert Zemeckis. Arvasin. Joo, hänen 88 tullut elokuvansa A Roger Rabbit. Se oli mulla tässä sitten kasinalistassa. Hän on ylpeä listasta. Aika mun mielestäni groundbreaking kamaa silloin. Joo, hyvin piirrosahmoja sanottu. Ja näyttelijöitä samassa. Joo. Tuli katsottua tai itse asiassa pari kuukautta sitten nyt, ja Moone näki tämän ekan kerran ja sillä tavalla, niin se oli ihan mahtavasti tehty ne kaikki, kun tämä... Roger Rabbit, tämä piirrosjänis siinä nappaa hihasta, niin sitten se menee sinne just silleen niin hyvin. On niin hyvin tehty. Joo, on tosi hyvin tehty. Kerro toki. Niin, ja kun ei ole tehty oikeastaan tietokoneella siihen aikaan vielä, niin että se on oikeasti käsin piirretty kaikki, ja sitten hihasta repimiset on jollain langoilla tehty näin, ja tosi hyvin toimii. Ja tota, mitäs nyt? Vähän semmoinen... pikkasen jopa film noir-tyylinen sijoittuu, mihinkä se nyt sijoittuukaan. Oliko se 40-lukua varmaan tai jotain? Olisiko ollut joo. Hollywoodiin sinne, Kaliforniaan. California. Se on vähän niin kuin L.A. Noire-peli, mutta piirrosahmoilla. Vittu, kun L.A. Noire 2 ei tuu. Niin, miksi ei tuu? Se meni alas, se Team Bondi. Oikeesti? Ei, se aika nopeeta siitä meni viduiksi. Oh my god. Red Dead Redemption tulee kakkonen. Joo, pitäisi pelata se ykkönenkin loppuun joskus. Niin. Mutta tappo karku ja sitten meni hermo. Niin. No, mutta se Red Dead 1, niin se on se hyvä, mutta se on... Siinäkin on ehkä vähän ajan hammas mun mielestä purru. Että onko? On mun mielestä vähän. Voi ei. Se on aika pitkä semmoinen. Pitkä peli. Pitkä peli ja vähän semmoinen, vähän ehkä tyylisä välillä mun mielestä. Joo. Se, no... se oli silloin hyvä, kun se pelasi silloin. Mutta nyt se on vähän niin kuin jo. Okei, no mä oon 2 kertaa jo aloittanut se ja sitten se on jäänyt mulla. No kun siinä on just toi, että se vähän jää sitten. Jäi. Me ollaan Joonan kanssa vähän tämmösiä, että varsinkin nykyään me ei oikein jakseta enää. Et sitten jossain vaiheessa tulee se semmoinen, että kun mä laitan sen Joonalle Mass Effectin, niin se, että sä jaksin sitä pelata sitten, kun se oli... Mä en jaksanut pelata loppuun. Niin, kyllä.
Että se, kun se tarvii niin pirusti aikaa siihen, niin ei sitä jaksa. Niin jos joku peli on 50 tuntia, niin kun, että sen pääsee läpi, niin, niin se vaatii niin paljon. Sitten sinne menee, niin kun, voi mennä päälle vuosi, kun sen saa sitten, ja ei, kun sitä haluaisi niin muutakin pelata sitten. Niin no, ja kun pelejä tulee niin paljon, niin se on kyllä tosi vaikeaa. Että kun ennen haukuttiin aina sitä, että kun jotkut uudet Call of Dutyt on semmoisia muutaman tunnin adrenaliinipaukkuja. Niin onko se niin väärin toisaalta, että ne on niin lyhyitä, että kun ne oikeasti jaksaa pelata muutamassa illassa. Tämmöistä se on tämä elämä. Ja niissäkin sitten isona osana on se multiplayeri. Niinpä. Joo. Mutta tälleen päästiin Roger Rabbitista nyt Call of Dutyin luonnollisesti. Helposti. Hei. Siinä on tässä lukee 47 vuoden Los Angelesissa. Niin, siinä on yksityisetsiväiset, niin. Siinä on Roger Rabbit, Janis, ja sitten asiat menee semmoiseen, että Edi Valiantin on sitten suojeltava tätä Roger Rabbitia, ja sitten ne koittaa todistaa, että hän ei ole syyllinen, koska hänet on. Hänellä on viritetty ansa. Kuka viritti ansan, Roger Rabbit? Onko se Rabbit? Kuka valavasti? Niin onkin jo. Who framed Roger Rabbit? Sitä, korjataan se nyt tähän vielä. Sitä he selvittävät, kuka lavasti tämän elokuvan. Joo, tässähän on semmoinen erikoisuus tässä leffassa. Onkohan muualla, voi olla jotain muitakin tämmöisiä juttuja, missä on samassa jutussa niin kuin noita Disney-hahmoja ja sitten Warner Brothersin hahmoja. Joo, siellä on Väiski Vennelsäärtä ja sitten Mikki Hiirtä samassa niin, kuvassa. Niin, kun ne putoo sieltä mistä ne putuskaan sitä talon päältä, miten sen merikään. Joo. Niin, se on aika huikea, kun ne on niinku samassa kuvassa kahden eri talon yhtiön. Joo, yhtiön firman hahmot joo. Eihän tuommoista paljon siis nähdä. Ja niinpä, ja sitten just tämä huikea Repe Sorsan ja Akuankan piano battle. Jep. Niin se on aika mun mielestä hienoa, kun tämmönen on saatu aikaan, tämmönen elokuva, missä voi olla repet ja mikit ja päiskit ja kaikki. Kyllä, kyllä. Samassa, niin se on siistiä. Ja tässähän myös esiintyy Christopher Lloyd. Ha, totta. Esiintyy muuan Back to the Futureissa. Saattaa tulla myöhemmin tässä listassa vielä, mutta ei siitä sen enempää. Tö. Joo, semmoinen leffa kannattaa katsoa ehdottomasti. Ehdottomasti, erittäin... Milloin viikko Space Jam? Space Jam? 97. Niin. En muista. Se on taas semmoinen, että on piirretyt hahmot seikkailee oikeiden ihmisten kanssa. Niin, se ei taas... Michael Jordanin kanssa. Se ei välttämättä ole niin hyvä. Ei se ehkä ihan ole. Olen mä sen nähnyt. Ei ole ihan niin hyvä. Mä muistan, että se oli... Kyllä sen katto. Niin. On se pienenä ihan kiva. Niin nimenomaan, että mä muistan, että mä tuolla... Kun oli mummolla käymässä, niin se taisi olla siellä. Joo. Ja sitten se tuli siellä sitten katsottua. Joo, joo. Niin kuin useampaankin kertaan. Joo, joo. Wow. Mennään seuraavaan. Seuraavaan. Mikäs nyt meillä on? 7. Arvutteleks mä tätä vai sanoks mä nyt tämän? Mennä vaan. Arvuttele vaan. Arvuttele? Joo. Arvuttele. No kuule, tää on elokuva, jonka on kirjoittanut. Kirjoittanut. Veljespari. Oho. Heidän nimet on David ja Jerry. Aha. Zucker. Oho. Ja myöskin... Komedia. Jim Abrahams. Oho. Komedia. Kyllä. Ei ne muita ole tehnyt. Vuonna 80. Okei. Onko se nainen ja pukeutunut pyssy? Ei, se toinen. Mikä on nyt toinen? Airplane, eli Airplane, niin olikin. Hei, me lennetään. Just puhuttiin tästä, hei, taas tulee mun setä tähän podcastiin. Näin just. Hei, Kainio. Neljäs jäsen, Suomen apupoika. Mä olin toissa päivänä Kalinkonissa niillä käymässä. Joo, just jotenkin puhuttiin Airplaneista ja siitä, kuinka Leslie Nielsen ei ole siinä niin isossa roolissa. Ja sitten siitä se jotenkin vasta lähti, se mies jalastona se ja näin. Niin sitten se oli niin hyvä siinä, niin ihmiset muisti sen ja sitten siitä vedettiin. Se sai ihan oman sarjansa sitten. Niin on. Mutta niin, joo. Elokuva lentoonnettomuudesta tai sen vaikeuksista, mitä tapahtuu.
Lentokoneessa. Lentokoneessa lennetään ja siellä niin tulee vaikeuksia. Lentomiehistö saa ruokamyrkytyksen ja siellä on sitten yksi vanha sotaveteraani, toi lentäjä, joka sitten joutuu sitten pelastamaan tämän matkustajat ja lentokoneen matkustajat sitten, että hän pitää sitten päästä ylitte vanhoista demoneistaan. Ja, niin no. Että on näin eeppinen. Ihan pirun hauska elokuva. Se on kuulostaa varmasti. Niin, se on tosi hyvä komedia-elokuva. Siis näytät Zuckerilta. Kyllä, että se on todella tämmöinen, onko tämä nyt niitä crazy komedioita? Niin. Että niin kuin koko aika tulee läppää. Nuorimmille katsojille, emmekä nyt kauhean vanhoja olla, mutta Zuckerit on tehnyt, ollut mun mielestä Scary Movie-leffoja tekemässä. Muistaakseni ohjannut jonkun Scary Movie vitosenkin tai jotain. On ne ollut mukana niissä. Joo. Että vähän no, sen tyylistä. Niin, sen aikaisia Scary Movie-leffoja. Vaatti vaan pirusti parempia. Anteeksi. Kyllä. Ei vaan kaikki tykkää, mistä tykkää, mutta nämä on minun mielestäni nämä 80-luvun Zuckerin tekemät leffat ja Abrahams mukana myös, niin nämä aivan loistavia. Joo. Eikö siinä ollut se, että onko koneessa lääkäriä, niin sillä Leslie Nielsenillä on se stetoskooppi. Yeah. Yes, I'm a doctor. Niin, miksi sillä on se mukana? Tarviiko se? No. Ja se on niin hyvä, kun se vetää semmoisella, vähän semmoisella lakoninen tyyli. Niin, niin. Se on niin loistava. Ja siinä se jotenkin löysi sen, ja ne varmaan ne Zuckerit löysi sen sitten, että hei, tähän on hauska tyyppi. Joo, mä en muista. Ilmeisesti ne teki sitten vasta sen jälkeen sitten sen Police Squad. Joo. Yes. Taisi olla joo. Elikkä niinku sarja joo. Ja. Ennen Mies ja alastonase elokuvia. Kyllä. Näin sekin meni. Aivan loistava. Siinä oli muuten siinä kauhukoiraboksissa, DVD-boksissa, sellainen leffa. Olikohan se Creepshow-leffa? Morjes. Auto menee. Mör. Taisi olla Creepshow-leffa, niin tota... Semmoinen leffa kuitenkin, missä Leslie Nielsen oli kauhuelokuvassa. Okei. Se oli aika erikoinen. Se, onko se leffa, onko se ihan eri, missä se on haudannut jonkun tyypin rannalle ja sitten nousuvesi on tulossa ja sitten se on silleen niin kuin siinä uhkuvaa. Mä en muista kyllä yhtään, mitä siinä tapahtuu. Tai silleen se on, sit se on niin kuin ihan päänäkyy ja se on niin kuin haudannut sen silleen. Mä muistan semmoisenkin leffa joskus, niin kuin, että semmoinenkin on. Okei. En nyt muista yhtään, mikä se oli, mutta... Just joku James Rolfe on puhunut tämmöisestä, niin se oli tosi jännä. Joo, hauska. Mut jo. Sekin, hänkin osaa niin kun, olla vakavassa roolissa ja ihan sille uskottava. Niin, ja varmaan enempi teki ennen näitä Mies ja alastonasen leffoista. Tämmöisiä vakavia, ennen kuin löysi itsensä, tai muut löysi, että hei, niin. Sähän oot komedianäyttelijä, että sä tuu nyt pois sieltä. Niin, nimenomaan. Muista leffoista. Se on, hän oli kuulemma, niin kun Leslie on kuollut. Niin tosi semmoinen, tykkäs käytännön piloista hirveästi ja näin, niin kuin kaikki pieruvitsit oli mahtavia. Ja niin oli muutenkin, vapaa-ajallakin semmoinen niin tyyppi. Okei, okay, joo. Me tehtiin kerran, kun olin töissä tuotantoyhtiössä, tuossa muutaman vuoden, teimme erään videon yhdelle satamalle. Satama. Niin tämän sataman, oliko se toimitusjohtaja, päällikkö, mikä lie, niin se kertoi, että hän oli ollut Paffilla joskus jonain päällikkönä. Mm. Eli tämä Ahvenanmaan REI, tavallaan eri rahautomaattiyhdistys, Paffi, niin ne halusi tehdä mainosvideon. Ja ne otti siihen Leslie Nielseni. Ja se oli siinä, se on siinä. Ja mun mielestä se löytyy YouTubesta vieläkin. Että se oli vaan silleen, että joo, me otettiin Leslie Nielseni. Motiva oli ok. Ok. All right. Voidaan vähän nostaa tämänkin videon hintaa sitten varmaan. Että niin. Lähtisikö vesku? Lähtisikö vesku meidän videoon? En tiedä. Joo. Mutta Aeroplane, ihan mahtava komedia. Ainut komedia vissiin tällä mun listalla. Että... Erinomainen valinta. Kiitos, kiitos. Itse tykkään kanssa, että niinku, 90%, uskaltaisiko sanoa, niin läpistä on hauskoja. Joo, ne on kyllä oikeasti just noin Zuckerin noin 80-luvun leffat, niin ne on just tommosia, että
ainakin 90% niin on hauskaa ne läpät. Kyllä. Että monesti uudemmat komediat, semmoisia, niissä on tosi paljon semmoista niinku... niin, että... et ei välttämättä niin. Mikä siinäkin sitten on? Ollaanko me niin kyynisiä sitten? Tää on, nyt niin. Ollaan menty liian ylittäin 90-luvun, niin, tai ollaan nyt siirrytty 2000-luvulle, niin ei voi nauraa. Niin. En mä tiedä, kyllä mäkin joillekin Scary Movien läpille nauraan. Joo, kyllä. Kyllä ne onkin. Ei siitä kiinni. Ei. Ja just Lesjenissähän oli siinä se... Oliko se, onko se nyt se vitonen vai mikä? Olisiko se nyt ollut sitten presidenttiä? Jenkkien presidenttiä siinä. Ja se oli just se oma itsensä siinä vanhana, mutta toimi. Se oli se, kun ne alienit pissas silleen sormeltaan, tälleen sormellaan, että ne laittoi sormen pystyyn ja sitten tuli pissaa sormesta. Niin sitten se oli vaan silleen, että ei me ollakaan niin erilaisia, että se pissas kanssa samalla lailla. Ja se on siis todella niin kuin tyhmä läppä, mutta järjen kun Lesien Iessen sen sanoo, niin se oli hauska. Se oli vaan silleen, we're not so different after all. Joo, no siis toihan siinä on, että toi on varmasti iso osa sitä nostalgia niin kuin sitten myös on siinä, mutta onhan se sen... ulosanti on niin semmoista niin on. Loistavaa, niin aivan on. Niin kuin se oli just siitä Signs-leffasta, niin kuin siitä tehtiin parodia, joo. Se oli se Scary Movie just. Joo. Charlie Sheenkin siellä oli ainakin siinä niin alussa, oliko niin se ihan koko elokuvan ajan? Oli se varmaan joo, kyllä. Ja sitten niillä oli se Superhero Movie, mikä oli niin kuin Spider-Manista tehty parodia. Hauska myöskin sekin. Oliko siinäkin Leslie Nielsen? Oli. No niin, vakiokalusta. Joo, joo. Tuukko elokuva? En mä tuu. Se oli niiden Zuckereiden kanssa. Joo. Joo. Vakiokaluste. Kyllä. Missä me oltiin? Seiskassa? Joo, kai. Numero 7. Joo, tää oli seiska. Miksei mulla ole komediaa täällä? Sä tykkäät vaan kaikista. Voi vitsi. No musikaali. Niin. Ja sit sulla on siellä yksi elokuva siellä Zemeckiseltä, niin on sekin aika hauska sitten, mutta ei sekään... No. Mä oon ihan tylsä ihminen, mutta tota... Joo, seiskana mulla on täällä tämmönen... Onkohan tää sun listassa? Tää on vähän semmonen, että tää vois ehkä olla, mutta en tiedä. Voi perkele, nyt mullakin on seuraava loko semmonen, mikä saattaa olla meillä molemmilla. Onko? Tää on vähän semmonen, niin että en tiedä onko sulla, mutta ollaan tästä puhuttu. 87 tehty. Joo, nyt olisi aika hauska, jos seuraa, mutta mä en tiedä, tai se on hauska, että jos meillä on joku niinku samalla kohdalla. Joo, tää, mulla on tää yhtä ylempänä. Onko? Mä oon aika varma. Tiedätkö mikä se on? Sanotaan saman aikaan. YKK. Robocop. Yes. Hyvä. Are we best friends now? Niin, se olisi olla yhtä ylempänä. Jep, ei ollut nyt, mutta tiedettiin. Paul Verho Even. Netherlandseista. I cannot even. Verho Even. Joo, se... Joo, se on se ohjaaja. Ja tota niin, action, thrilleri, skifi, jotain. Poliisidraama. Joo, niin on. Ja tästä on tehty myös uusi versio, jotain 2014 tai jotain. Jotain sinne. Se ei ollut niin hyvä. Ei. Että tää on hyvä, vaikka on vanha. Tämmöinen kasarileffa, niin se on hyvä vieläkin. Ainut, mikä hämää nykykatsojen silmään, on ehkä se stop motion robotti siinä. Mutta sekin on aika hyvin tehty kuitenkin. Että. Ja siinä on, sen takia mä aloittanut sen tähän listaan ihan vaan sen ainutlaatuisen tunnelman takia, mikä on jotenkin niin erikoisen hyvä. Mä näin tämän tosi pienenä tämän leffan. Ja sitten näki kaikki ne, kun ne veret roiskuu sieltä kaulasta. Ja sitten kaikki jotenkin kaverin kaulasta, että tämä on niin hyvä. Ja sitten kun on vanhempana katsonut, niin on vielä niin kuin tajunnut sitä. Se on vaan se hieno tunnelma siinä mun mielestä. Jotenkin just semmoinen synkkä futuristinen tunnelma siinä. Niin se on hieno. Detroitissa tapahtuu... Tämä elokuva vuonna jotain. Joo, se on niin kuin lähitulevaisuudessa 2000 jotain. Ei sitä varmaan sanota siinä sitä vuotta. Ei sitä taidettu, joo. Siinä niin sanotaan, että siinä. Lähitulevaisuus, ehkä vähän kaukaisempi tulevaisuus. Nykyhetki nyt, silleen. Niin, silloin 80-luvulla se on ollut niin kuin 2010 justiin tai tälleen. Ehkä. 2002. Niin, ei ole lentäviä autoja. Mutta siellä mennään Ford-tauruksi. Ja katsotaan kuvaputkitelkkareista. I buy that for a dollar. Tämmöistä.
niin semmoista kasaria, mutta mun mielestä se on niin siistiä, kun se on mukamassa olevinaan niin tulevaisuus, mutta sitten se on niin kasaria vieläkin. Se on mun mielestä samaan aikaan siistiä ja samaan aikaan aika herttastakin. Ja sitten se toimii, se on liian semmoinen, ei toi joo, tää on niin läppä. Se on silti hauska, hyvä. No me puhuttiin, että tunnari vedetään, jos vedetään, niin jos me siirrytään numeroon kuusi. Numero kuusi, niin mikä on sulla? Mikä se on sulla? Se on. Ja saat soittaa bassollakin ja kitaralla. Niin on kitaralla joo, sen yhden kohan sitten. Ja sitten en mä jaksa, kun se oli tärkein. Niin. Se on paras, kun sitten lähtee soimaan se, kun Robocop lähtee ensimmäisen kerran ja autella, niin sitten lähtee. Se on hyvä tunnari. Niin, siis kans yksi asia, mikä pitää olla tommosessa hyvässä kasarileffassa, on tommonen tunnistettava tunnari. Joo, ja ylipäätään musiikki elokuvissa on tosi tärkeää, koska se luo sen soundtrackin sille elokuvalle. Mm. Niin. Niin, se on, niin kuin just puhuin sitä Wrestleristäkin, niin se on kiva kuulla niitä tuttuja biisejä sieltä ja näin. Niin, että taisi siinä olla ihan niin kuin siis niin kuin original soundtrack silleen niin kuin ihan niin. Omaakin, mutta siis siinä niin kuin välissä tulee näitä niin kuin sen tämän... No nyt mä puhun tästä edellisestä, mutta Randy the Ram Robinsonin sisääntulomusiikki on toi Quiet Riotin Metal Health, niin se on aivan loistava. Joo. Sen Robocopin biisin on tehnyt joku Basil Poledouris, joku kreikkalais-amerikkalainen säveltäjä. Tehnyt myös Conan the Barbarianin ja Starship Troopersin. Niin, ja tää on toinen Verhoevenin. Joo. Leffa, mikä on myös hyvä. Joo. Se mä joskus sanoinkin sulle sitä Starship Trooperista, kun mä näin sen ekan kerran. Mä olin silleen, miksi tää vaikuttaa ihan Robocopilta? Sitten mä katsoin, ai se on Verhoevenin. Joo. Siinä on jotenkin todella samanlainen fiilis. Siinä leffassa semmoinen synkkä ja semmoinen. Se on jotenkin halunnut tehdä sen Robocopin ehkä uudestaan. Niin aivan, että se vähän, tai se on olla hänen se oma tyyli semmoinen. Se niin, tykkää tehdä tämmöistä satiiria vähän. Että, niin on, että, niin on. Siinä se oli jopa, vähän meni yli jopa se semmoinen huumori siinä. Starship Troopers. Joo. Se oli vissiin vähän tarkoituskin. Niin olikin. Että, mutta Robocop. Heitä tosiaan minun numero 6 on Robocop. Sille ei taittu mitään suomalaista versionimeä keksiä. Ei vaan. Hyvä. Robottipoliisi. Poliisirobotti. Kovalla peillä vielä kaikki. Robottipoliisi. Poliisirobotti. Joo, poliisirobotti. Näin myös liian pienenä. Mä katselin tätä isäni kanssa, kun tää elokuva aika lailla niin kuin aika alussa. Tää nyt ei ole mikään spoileri, mutta ja näissä meidän videoissa niin me nyt puhutaan näistä elokuvista aika vapaasti. Näissä on spoilereita, mutta kuitenkin siinä tämä, oikosulku, katsotaanpas päänäyttelijän nimi. Mikäs se olikaan? Peter Weller. All right. Oli toi Alex Murphy ja sitten se... Murphy, it's you. On poliisi tehtävällä heidän parinsa kanssa ja sitten ne joutuu erilleen ja roistot saa Murphyn kiinni ja sitten ne telottaa sen todella väkivaltaisesti ja aivan niin kuin tohjoksi. Sohjoksi. Niin se oli aika rankka juttu, minkähän ikäinen mä olisin ollut. Ihan liian nuori kuitenkin. Niin sitten menin itkeen tonne sänkyyn, niin sitten, joo. Ai. Mä olen edelleen ja olin silloin herkkä pieni poika, kun mä olin tyyli nähnyt jotain, olisiko sitä ollut piirrettyä nähnyt siitä. Niin. Ja sekin on, kun se on niin jännä, kun markkinoidaan tuommoista K-18 niin. Elokuvaa niin kuin lapsille, niin kuin leluja ja näin, mutta ei sitten elokuvaa sitten voida mennä katsoa. Niin, se on mutta totta, en mä ajatellut koskaan tolleen. Siitä oli mullakin joku VHS piirretty. Kyllä. Joo. Mutta niin, tosiaan sitten tämmöinen ensi kosketus mulla tähän elokuvaan. Tämä kertoo tosiaan sitten tästä, kun tämmöinen yritys sitten ehdottaa, että kokeillaan tämmöistä, että tehdään tämmöinen kyborgi. Ja sitten neille tulee tämmöinen sopiva kaveri sitten. Niin, puolikuollut kaveri siihen. Niin, ja sitten ne päättää siitä sitten ja tehdä Robocopin. Ja sitten siinä mennään...
lopulta sitten tälle Robocopille selviää, että hän on Murphy. Ollut aikaisemmin niin kuin ihminen ja tälleen, että se, ja niin. Sitten sen, se ihmisyys sieltä alkaa niin, no, nousemaan niin. Sitten esiin, kun se tapaa sitä vanhan työparinsa. Ja se on niin hienosti tehty sekin, kun se, siitä tehdään se robotti, niin se on vaan pelkästään point of view tästä Robocopin silmin. Ja se on tosi hienoa, ja siinä on semmoisia, että tavallaan tämä robotti menee pois päältä ja, tju, ja sitten se menee taas päälle ja siinä tulee sellaiset puuttaustekstit siihen näytölle tai sen silmiin ja kaikki tämmöiset, niin kun se on semmoisen modernin elokuvan teon semmoisia ihan merkittäviä semmoisia juttuja, mitkä on tehty silloin, jotka on nykyään ihan päivänselviä. Nykyään jos tommoinen tulisi, niin ei se olisi niin hieno asia, mutta se on silloin ollut. Tämmöinen vieläkin. Muoden, niin on se siis vieläkin hieno, mutta silloin kun se on tullut, niin se on ollut ihan aikaansa edellä tämmöisessä aivan. Modernissa elokuvakerronnossa. Aivan, aivan. Ja siinä kun tosiaan Murphyä sen telotuksen jälkeen viedään sairaalaan, niin sitten siinäkin näytetään hänen niin kuin omin silmin sitten näkökulmasta siitä, kun se on siinä leikkauspöydällä. Niin. Niin sitten sieltä kuuluu, että joo, että ilmoittavat kuolinajan ja näin. Ja sitten niin sit menee pimeäksi. Kaikki ei kuulu mitään, on ihan musta ruutu. Niin kommenttiraidassa tässä elokuvassa, niin ne yritti pitkittää sitä niin pitkään kuin vaan oli mahdollista sitä mustaa. Niin. Että ne halusivat, että se olisi ollut vielä pitempi. Että ihmiset olisivat olleet silleen, että ei saatana, loppuksi tämä elokuva tähän tai näin. Että silleen hienosti tehty silleen, että nytten Murphy on kuollut. Ja sitten seuraavaksi, kun elokuva niin kun jatkuu tavallaan, niin sitten se on Robocop. Tai näin. Se on niin hienosti tehty. Ja niin mitä puhuitkin justiinsa, niin tulee sitä puuttaustekstiä ja näin. Ja sitten näytetään sitä, kun ne pistää sitä visiiriä kiinni ja tämmöistä. Niin erittäin hienosti tehty. Ja tosi tulee paljon, niin kuin puhuit tuosta, kun se niin kun pistetään pois päältä ja näin. Niin se on vähän niin kuin on sairaalassa. Sulla on ollut joku tosi rankka onnettomuus ja sitten... Niin sähän saatat niin kuin herätä ja sitten taas niin kuin mennä tajuun. Että se on vähän niin kuin siinä menee siinä oman niin kuin tietoisuutensa rajoilla siinä sitten. Niin niin, hienosti tehty. Kyllä. Mun on pakko sanoa tämmönen parodia-leffa tai fani-leffa. Ehkä parodia-elokuvaksi voi sanoa tämmönen kuin Protocop. Tämä on 2004 tehty. Tämä on semmoisen oululaisen... suomalaisen indie-porukan tekemä elokuva. Tässä puhutaan siis ihan suomea. Lyhyt elokuva. Vielä sitä aikaa, kun tämmöiset indie-leffat ja lyhärit oli oikeasti aika kova juttu. Onhan kyllä niitä vieläkin jengi tekee, mutta siinä on valitettavasti se, että ne vähän aina hukkuu sinne YouTuben syövereihin aina, että ei ole mitään semmoisia hienoja nettisivuja, kuten FinFilms ja tämmöiset, jossa niitä voisi sitten katsella. Niin tämä Protocop oli yksi semmoinen, mitä mä silloin katoin, just tuolloin joskus 2004-2005. Ja siinä oli, se on aika hyvä, se on siis komedia, eli siinä ihan parodisoidaan tätä, mitä se sanoo esimerkiksi se Robocopissa, kun ne sanoo sille nämä tutkijat, asiantuntijat, ketä siinä nyt testaa sitä silleen tälleen, että toimiks sä nyt, hei Robocop, ja sitten ne sanoo sille jotain 1, 2, 3, playback, sitten tulee siihen pikkuruudulla 1, 2, 3, niin sitten tässä Protocopissa taas se sanoo silleen, että tuuvi, ja sitten luuppaa sitä, niin tuuvittu, ja kaikkea tämmöisiä ihan hauskoja läppiä. Mutta siinä on myös aika hyvä se tunnelma, siitä on hyvin saatu se samanlainen fiilis, semmoinen futuristinen fiilis siihen, että jos se voi olla, että se löytyy myös YouTubesta tai jostain, niin suosittelen tutustua. No, eli Protocopi. Joo. Täytyy, en ole nähnyt itse, että pitää mahdollisesti katsoa, kuinka pitkä se on. Se, en mä muista, mutta... Se on joku vartti tai jotain, tuostahan me nyt voidaan äkkiä katsoa YouTubestakin, löytyykö se. Mutta se on hyvä. Mm. Joo, ja tosiaan, mitä sanoit, niin kerro vaan. Niin, yksi tämmöisiä, mun mielestä tämmöisiä indie-elokuvia. Joo, on se täällä 18 minuuttia ja 24 sekuntia. Joo. Niin yksi tämmöisiä mun mielestä hyviä, just näitä indie-leffoja, mitä kannattaa katsoa. Mm. Supporttaa. Joo, supporttaa, just niin. Kyllä, ehdottomasti, että... Kun se on niin hankala, niin kuin sanoit, että noi tommoset indie-leffat, niin se on niin helppo sitten mennä, kun ei siellä YouTubessa sitten kilpailla sitten näitä, jotka tekee tämmöisiä lyhyitä parin minuutin videoita, niin sitten
Niitä sitten on niin helpompi, niitä on helpompi katsella sitten. Niin, niinpä. Vaikea sitten löytääkin aina sitten jotenkin, mistä sä löydät jonkun hyvän leffan ihan ilman mitään mainostamista, että niin, mistä sitä tietää aina. Siellä on tommosia helmiä joukossa ja näin, mutta niistäkin voidaan vaikka puhua joskus sitten. Mahdollisesti. Joskus myöhemmin. Sä voit näyttää mulle, noita helposti voisit vaikka katsoa niinku tunnissa muutaman. Niin. Näitä vois katsoa, joo, näitä on hyviä. Oltiinko me nyt kuutosessa? Joo, ja sen verran mä haluan Robocopista sanoa vielä tosiaan se tunnelma sinne, minkä sanoit, niin se on niin semmoinen utopistinen justiinsa, että niin kuin synkkää ja näin, että se on aivan niin kuin, isot firmat jo on johdossa ja sitten näytetään sitä Detroitin katukuvaa ja näin, niin se on tosi surkeeta ja tälleen. Ja, elokuvassa mahtavia one-linereita niin kuin sitten, ja että se on tosi tosi paljon tämmöisiä, että Dead or Alive, You Come With Me ja just tää. Ostaisin tuon dollarilla ja dollarilla, dollarilla ja kyllä, tälläin. Että. Niina. Ja sitten muistatko hänen kolme päädirektiiviä tai nää sen pääohjetta, mitkä ne nyt oli? Mä muistan vaan kolmannen Uphold the Law. En mä muista mitä. Protect the Innocent ja joo, mikä se eka nyt olikaan. Joo, niin oli, joo. Mutta kyllä. Oliko niitä kolme? Kolme ja neljäs oli salainen. Joo, sitten se oli sen. Niin, niin, niin. Katsokaa Robocop. Se on siinä alkuperäinen 87 versio. Aivan mahtava. Mm. Siinä on myös aika väkivaltaisia kohtauksia, että jos ne nyt on semmoisia, mistä ei oikein välitä, niin sitten kannattaa kuunnella vaan se tunnari YouTubesta. Noniin. Sanoinko mä nyt kutoseni? Anna tulla. Numero 6. 6 tulee nytten. No, täältä tulee taas kuule musikaali. Musikaali? Joo. Mhm. Joo. 2001 tullut. Osaatko arvata mikä? 2001 musikaali. Mm. Nyt ei kyllä sytytä. Siinä esiintyy Star Warsissakin ollut tyyppi. Star Wars musikaali. Star Wars musikaali. Se olisi muuten. Katsoisin. Siinä esiintyy Nicole Kidman ja Ewan McGregor. Poikamies. Tämä. No nyt rupeaa vähän sytyttää. Moulin Rouge. Moulin Rouge. Tämä oli varmaan ensimmäinen, tai ei ollut kyllä ensimmäinen leffa, mitä ostin DVD:nä, mutta katsoin DVD:n. Niin ensimmäisiä joo tämmösiä, kun ne, se oli sitä aikaa just kun ne tuli rupesi tulemaan DVD:tä, joo, niin, että niin oli. Mitä ihmiset niin osti. Joo, niin sitten, niin. Kyllä. Joo. Sitten oli ihan silleen, wow, DVD. Yeah. Se oli hieno nähdä hienolla laadulla. Eiku, joo, ehdottomasti. Ja tää on vaan niin hieno elokuva, musikaali, komedia, draama. Mitä lie? Ja kertoo siis tämmöisen rakkaustarinan, kun tämä Ewan McGregor rakastuu kurtisaaniin, eli Nicole Kidmaniin. Ja Ranskassa siellä Pariisissa Moulin Rougeissa. Moulin Rouge on siis tämmöinen maailman kuulu bordelli. Bordelli. Onko se, voiko se suoraan sanoa näin? Kyllä se taitaa vähän niin kuin olla semmoinen. Niin. Ilotalo. Niin. Tanssia, naurua ja naisia. Se tarkoittaa punainen mylly. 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 Onko se mankeli? Lihaa mylly. Se on, täällä lukee kyllä, että se on Pariisissa sijaitseva tunnettu kabaree. Kabaree, no niin, no ei se, no joo. Se on viihteen muoto, joka yhdistää laulua, tanssia, komedia ja teatteria. Bordelli. Otin suoraan, bordelli. No mutta se siinä niin kuin, on se kai viekin semmoinen. Ehkä se on sitä tanssia laulua, mutta siinä on vähän sitten myös lisäpalveluita luvassa. Niin, en tiedä. Niin. No siis semmoista se on siinä leffassakin, että se on sitä tanssia laulua, mutta siinä on sitten vähän myös jotain muutakin, siihen saa vähän samaa hintaa. Siinä on tosi paljon niinku tämmöisiä pop-kappaleita vedetty sitten tämmöiseen musikaalimuotoon. Joo, se sijoittuu vuoteen 1899 ja siinä just juhlitaan end of a century, siinä tulee vuosi 1900 sitten. Ja sitten siellä just vedetään Madonnan Virginia ja
ja mitä vaan Nirvanaa ja Nirvanaa, hienoja versioita niistä biisistä. Kyllä ne tosi hyvin sopii siihen. Mä, nyt tuli just mieleen, kun sä kysyt sitä, että onko mä kattonut jotain musikaaleja, niin mun mä jotain joskus telkkarista kattellut musikaaleja. Just Mulan Ruus on semmoinen harvinaisuus, että siinä oikeasti ne biisit sopii tosi hyvin niihin kohtiin. Et jossain musikaalissa se on vähän semmoinen tönkkö, kun ruvetaan laulaan, niin sitten niinku yhtäkkiä ensin jotain puhutaan tällä, ja sitten yhtäkkiä minä alankin laulamaan, niin sitten se on vähän semmoinen oho, jaha. Mm. Esimerkiksi Mamma Mia, Abba-musikaali. Mun mielestä siinä on vähän semmoinen, oho, nyt sä olet laulaa. Nyt vaan koska Abba-biisi ja Abba-leffa, niin nyt tämä on niin, laulettava. James Bondi alkaa laulaa siellä, vaan oho, morjes. Rosnam. Se on kans vähän semmoinen, mutta joo. Lyhyesti virsi kannus, se oli siinä. No, ei, itse en ole nähnyt elokuvaa, mutta ihan okei. Okay. No kyllä sitten joku tykkää tosi paljon, joku te ei voi sietää, että se on jännä. Numero 5. Menemme femmaan, niin kuin ne sanoo tuolla Ruotsissa. Mä vähän nyt huijaan tässä. Älä huijaa mua. Mä huijaan nyt. Mulla on 3 elokuvaa samassa. Ai ja, mullakin itse asiassa on vähän niin kuin semmoinen tuolla kohta. Niin joo, osaatko tämmöinen, on 3, tai tämmöinen elokuvasarja, niin perustuu kirjaan. Perustuu kirjaan? Mm. Olisiko se Taru Sormusterrasta? Lord of the Rings. Mä mietin, että pistänkö tätä vai en, koska mä katoin ne vähän aika sitten tossa, ja ne oli vielä ne extended, versiot, niin... No niin, helvetin pitkä. Kauas ne kestää. Siis sit varsin kun siinä on sitten ne lisätyt kohtaukset, niin on ne niin pirun pitkiä. Niin kuin, joka aina ne vaan pitenee. Että niin kuin ensimmäinen oli niin kuin se teatteriversio niin kuin alle 3 tuntia. Ja sitten tokakin taisi olla, mutta kolmas oli sitten jo niin kuin paljon päälle 3 tuntia. Okei. Okay. Ja tällaista sitten lisäkohtaukset, niin varmaan 4 tunnin elokuva sitten. Joo. Ja oliko se sitten siitä, kun mä olin niin tottunut näkemään ne teatteriversiot, ja kun mä tykkään niistä niin pirusti, ja mä katsoin ne niin monesti silloin, kun ne tuli. Mä en ensimmäistä osaa mennyt katsomaan teattereihin, sitten toi sisko osti sen DVDn, niin, ja tuli katsottua sen, niin mä ihastuin sen ihan heti. Et se maailma, mikä siinä oli, mikä J.R. Tolkien on luonut, ja nyt Peter Jackson toi sen maailmalle. Niin aivan uskomaton, ja sitten menin kaikki kattoon 2. ja 3. eli Sormuksen ritarit on tämä ensimmäinen 2 tornia, niin menin katsomaan teattereihin ja sitten Kuninkaan paluu, niin sitten teatteriin, että tykkäsin tosi paljon, ja sen takia mä laitoin nämä kaikki, koska se on yksi tarina mun niin, mielestäni, että se niin. Ei oikein, no jos on pakko valita näistä 3, jos on semmoinen lista. Onko se sitten se eka? 1 tai 2. Kumpi? Tee valinta. Pakko valita. Jos on pakko valita, nyt niin... valitse sä! 1. Okei. Okay. Tai taas se ensin. Mä teen tätä 1. Nyt sitten. Ei, kyllä se varmaan 1 on tai 2. Se vähän riippuu sitten. Mutta joo, kuitenkin nyt kun oli... Joona pisti sormen mun ohimolle, niin sitten... Joo. Ladatun sormen. Joo. Hyi. Oho. Mä en tiedä... Niin, että Jesus. Oliko se sun pissasormi? Joo, mä pissaan sillä sormi. Joo, hyvä. Sä et ole niin erilainen kuin ne avaruusliot. Joo. Joo, tykkään. Mä oon kuullut semmoista huhua, että sä et niin välitä noista. No en, ei ne silleen, mua jotenkin koskettanut hirveästi kyllä noin. Mutta katsotaan uudestaan, vaikka se 1. Oon käynyt leffassa kattoon ainakin sen 1. Aijaa. Muistaakseni myös 2 ja 3. En ole ihan varma. En ole mikään, siis en ole lukenut kirjoja, että ihan näiden elokuvien fani vaan. Ja tälleen. Mä olen jopa lukenut sen kirjan. Mm. Aika monen suoritus. Joo, no se on just vähän semmoista lukemista, että se oli koulussa. Ja sellaista, että välillä sitten kun luet vaan silleen. Joo. Niinpä, niin. Vähän meni sille aina välillä. Joo, mutta pystyt sanoa, että sä oot lukenut. Voi sanoa, että on lukenut. Oot selannut sen läpi. Niin, selannut. Kattonut kuvat. Olis kuvakirjana mieluummin. Mut joo. No nyt sitten, löytyisiköhän tää sulta listalta? Mm-hmm. Tää on vähän semmonen, Tuolla on kuitenkin 5. Voi olla, että tää löytyy. Mm-hmm. Jake listalta löytyy. Jake tuli tänne meidän studioon. Jake, moro. Tuukko tänne. Eli Doko.
Dog. Semmoinen ohjaaja, kuka on vähän niin kuin se Zemeckis, niin tämä kanssa tekee vaan niin kuin hittielokuvia. Ei ole vaan voi mitään. Vähän jopa tunnettu ja isompikin kuin Zemeckis. Joo. Onko, tiedät varmaan. Onko hän eräs Berg? Oh. Joo. Spielberg ja hänen leffansa Jurassic Park. Jurassic Park! 93 tullut. Mm-hmm. Hyvä kuva. Dinosaureina ja... Ja aina Tunnar pitäisi sanoa. Ne. Jos joku ei tiedä, mikä on Jurassic Park, niin okei, rauhoitu. Aika pistää paikat yli Mattiin. Se kuuli. Ei dinosaurus, se näytti, eli, että millainen, mitä siinä tapahtuu. Niin, niin se näyttää. Rymistää ja näin. Niin, jos joku ei tiedä, mikä on Jurassic Park, niin... Get the fuck out of here! En mä tiedä. Sun mielestä se on semmoinen elokuva, mikä kaikkien pitäisi pitänyt nähdä? No tohan se semmoinen, että kaikkien pitäisi tietää se ainakin. Onhan se pirun sun tiedä tunnettu ja näin. Niin, niin. Jotenkin musta tuntuu, että koko lapsuus meni siinä, että kaikkialla oli dinosauruksia ja Jurassic Parkia ja kaikilla oli joku Jurassic Park -reput ja penaalit ja kaikki. Jos ei ollut prätkähiiret, niin sitten oli Jurassic Park. Aha, aivan, aivan. Kyllä se melkein niin meni. Ja kertoo siis puistosta, missä on dinosauruksia. Dinosaurukset on saatu siitä, kun ne on imennyt hyttyset on imennyt verta niistä, ja sitten hyttyset on mennyt johonkin, mihinkä ne olikaan mennyt. Johonkin mahlaan, puun mahlaan, niin, ja sitten niin ne olikin. On jäänyt niin. Sitten aikajan saatossa vuoriin sitten. Niin, vuoriin. Ja sitten ne on siitä saanut imettyä sitä dinosaurusten verta, ja niistä ne on saanut tehtyä uusia dinosauruksia, ja ne on tehnyt tämmöisen puiston, missä on dinosauruksia. Joo, ja sitten ne oli risteyttänyt siihen just jotain liskoja, sammakkoja sitten niin, siihen vereen niin, myös. Ja ne oli saanut sen sitten niin kuin valmiiksi sen ketjun, sen DNA-ketjun sitten, että vahvistettua niin, tai sillä. Niin olikin, niin oli just näin. Ja paikattua ne kohdat DNAssa. Niin. Ja joo, mitäs? Sitten alkaa tapahtua vähän kaikenlaista. Niin. Ei ole ehkä kauhean hyvä idea tehdä näitä dinosauruksia uudestaan, jos niitä vaikka niitä pystyisi, että pystytäänkö joku päivä tekemään dinosaurukset uudestaan? Vähän se olisi siistiä, jos pystyisi. Me käytiin muuten New Yorkissa siellä luonnontieteellisessä museossa. Mm. Eli tämä Night at the Museum-museo. Okei. Okay. Missä on se iso dinosaurus luurankokin. Niin se oli siellä. Niin on kyllä hieno nähdä ne. Oliko se Tyrannosaurus? Joo. Joo, Rexi. Joo. T-Rexi. T-Rexi. Dinosaurus. Joo, kyllä. Kyllä on siis semmoinen todellakin lapsuudelle. Mietin kanssa, että pistänkö sitä, mutta ei nyt tullut sitä. Oho. No se ei ollut sulla. Mietinkin, että voisiko se sulla. Mutta semmoinen. Tästä on myös jatko-osia. Kakkonen. Ja... Lost. Se tämä uusi World, vai mikä se on? Niin, Jurassic World. En ole nähnyt sitä. Sitä jopa vähän kehuttu, mutta saa nähdä. Siis sitä tämä World, tämä ensimmäinen. Niin. Niin, sitä on vähän... Onko sinä nähnyt kakkosta ja kolmosta? Kakkosen ja kolmosen on nähnyt. Joo. Kakkosen me ostettiin VHS-nä silloin. Ja kyllä mä sitten silloin ihan tykkäsin. Joo, mut mä kävin katsoa leffassa se kakkosen. Se on jossain saarella ne dinosaurukset siinä. Ja... Joo, se oli niin kuin... Jeff Goldblum on siellä samalla. That's the character. Joo. Meni toiseen suuntaan. Täällä. Jeff Goldblum on hyvä. Ei millä. Siis on siis katsottiin toi Grand Budapest Hotel, niin se oli siinä, niin se oli ihan mahtava. Se oli aika niin kuin hillitty Jeff Goldblum veto sillä, että se oli jopa niin kuin esitti jotain muuta kuin itse. Ai jaa. Mutta siis ei, se on, sillä on se oma tyyli ja se on, sitä pitää niinku kunnioittaa myös. Niin, niin on. Ja se oli hyvä siinä sen roolissa, mikä se siinä on. Kymmenen tuntia Jeff Goldblumin naurua. Miksi se nauraa tuolla? No kun se on, mikä se siinä on, joku tutkija. Se oli vaan Jeff Goldblum. Matemaatikko tai joku. Eikö se siis... oli vaan Jeff Goldblum as himself? Se on vaan mukana siellä, se on vaan siellä. Joo. Tässä on, siinä helikopterissa siellä on toi John Hammond, joka oli niin kuin
luonut periaatteessa. Se oli niinku rahoittanut ja se hänen ansiota niinku dinosaurukset on siellä Jurassic Parkissa. Ja sitten siinä oli kaksi niitä dinosaurusten tutkijaa. Ja sitten sen laki-ihminen, joka kyllä. on sitten katsomassa, onko kaikki ok. Mm. Ja okei, tuossa on myös sitten vesissä myöskin Jeff Goldblum. Niin. Minkä takia olet täällä? Se, mitähän se nyt olla? John Hammond tykkää siitä. Niin. Se on vaan silleen, toi on hyvää viihdettä. Mutta mitä siinä kolmosessa tapahtui? Mä en muista, onko mä nähnyt sitä. Siis... Onko joku, että ne menee johonkin New Yorkiin? Ei. Ei ole semmoista. Kakkosessa on, kun ne on siellä jossain kaupungissa ja sitten okay. T-Rexi menee siellä. Niin. Pitäähän nyt semmoinen olla, että T-Rexi menee just New Yorkissa. New Yorkissa, niin. Erikoisteoste Oscarin saanut nyt tietenkin. Tommoset leffat saa aina, kun se oli niin hieno tietokoneen homma. Ja on edelleen tosi on hienosti. Se on niin hyvin sekoitettu sitä... niin kuin ihan niin oikeasti ja just niin ja niin. Sitten on CGI tehty ja sitten se on niin hyvin tehty taidokkaasti. Kyllä, me on tästä puhuttu aikaisemminkin, mutta siinähän oli just tämä Spielberg mietti sitä, että kun oltiin tekemässä tätä dinosauruselokuvaa, niin kuinka tehdä ne dinosaurukset nimenomaan, että onko mahdollista nyt tehdä jotenkin muuten kuin stop motion animaatiolla, koska se ei nyt näytä ehkä niin super idolta. Se on aikaisemmin kuin 90-luvulla vielä ollut ehkä ihan ok, vielä niin kuin Robocopissakin, silleen suht ok, ja sitä aikaisemmin varsinkin se on ollut ihan ihmisten ollut vaan, wow, it's stop motion. Sitten kun se on sekoitettu oikeaan elämään, niin se on ihan mennyt läpi, mutta ei se ehkä tollon enää. Niin sitä kyllä kokeiltiin. Siihen saatiin aika hyviä, jossain dokumentissa näin, että saatiin aika hyvän näköiseksi jo näyttämään niin. Se stop motionilla tehty, mutta kyllä Spielberg oli silleen, että we must go deeper. Ja sitten ne laitettiin tietokoneet ruksuttamaan yötä myöten monta päivää, että saatiin vuosia. Niin. No niin, nämä nörtit pois, stop motion nörtit pois, toinen nörttiporukka tänne. Niin. Stop motion nörtit meni tekemään sitten Wallis ja Gromittia varmaan tai jotain. Niin, aivan. Mennäänkö neloseen? Eli numero 4. Antonin leffa 4. Nelosleffa. Nelosleffa. Uskaltaisiko tämä sanotaan yhdessä? En mä tiedä, onko se sama kuin mulla. Ei ole sama kuin sulla, mikä sulla siellä on, mutta arvaatko, mikä mulla täällä on. Tuon niin kuin neljä elokuvaa enää. Niin. Ja mitä tässä nyt ollaan puhuttu. Tämä on, sanotaan tämmöinen vihje, tämä paljastaa sen, mutta niin. Tämä on entinen Pekan top 5 kymppi. Eli siis se ykkönen niin ykkönen, siis, niin, en minä tiedä. Niin joo. Se ykkönen. Back to the future. Ei tässä siitä. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Ykkönen. Paluu tulevaisuuteen ykkönen. Nyt ei ole trilogiaa sillä ja kaikki elokuvat. Mä oon se paluu tulevaisuuteen ykkönen. Joo. Paluu tulevaisuuteen. No ei. Sori, nyt tuli väärä. Se on JVG:n biisi. Niin, joo. Sitten on tehty jakso. Niin, jaksokin jopa. Tehty. Ensimmäinen, jota ei tarvitse kenenkään katsoa ikinä. Mm. Ja sitten ihan joka elokuvan alussa. Ei ollut ykkösessä, mutta kakkosessa ja kolmosessa. Ykkönen alkoi vaan silleen hiljaisuudella ja kellon tikityksellä. Joo. Kelloja. Aika-elokuva. Aikamatkustuselokuva, jossa näytetään kelloja. Ha! Mahtava seikkailu. Elokuva, seikkailukomedia, skifi-elokuva. Mm. Michael J. Fox on loistava Marty McFlyna tänä nuorena, aikuisena, teininä, minkä ikäinen se siinä pitäisi ollakaan. No nyt täällä on studioyleisö täällä. Kyllä. Yksi ihminen katsoo varmasti ainakin. Ihminen? Niin, ei kun koira. Eli siis ei yhtään ihmistä katso, mutta yksi koira katsoo. Yksi koira katsoo. Niin. Sehän ne views, sit lukee YouTubessa, niin sehän näin monta views, ja siellä yksi koira. Siinä pitää, kaikissa videoissa pitäisi lukea, kuinka monta pikoa siellä on. Niin, no. Täällä on piko se. Piko käy kattoon aina.
Pico approves. Niin sun täytyy pistää se sun tonne Dorkacast. Niin on. Hän nyt ei approvaa enää. Lähti pois. Oi ei. Mä olisin just kuvannut sitä. Oi ei. Noniin. Ja Christopher Lloyd on loistava Doc Brownina. Ja sit... Hyvin jatkoit. Joo, hyvä. Mä muistan niin hyvin. Niin. Joo, tosiaan. Aivan loistavat nämä. Hyvä roolitus tehtyjä. Kyllä. Paras aikamatkustuselokuva. On, se aika ever. Varmasti. Ever. Ihan, joo, ei tule mieleen yhtäkään, mikä olisi lähelläkään. Time Cop on aika lähellä. Joo, totta. Ja sitten Terminaattorit. No joo, ne on tavallaan, mutta ne ei keskity pelkästään siihen silleen, että... Ei, mutta toisaalta kyllä. Ei, se ei ole niinku on the foreground sillä lailla, mutta kuitenkin. Saatana, Coca-Cola, kun röyttää. Kannattaa aina juoda kokista. Jep. Tekee podcastia. Jep, joo. Nyt tulee. Ai. Nyt se tulee. Mut käykää kattoon. Käykää kattoon ja kuuntelee se meidän ensimmäinen jakso, niin siinä me höpötetään siitä ihan liian kauan. No sekin on totta joo, että puhutaan ihan liian kauan. Ja... Niin ja nyt mä voisin yrittää uudestaan selittää sen mun lempikohtauksen siitä tosiaan, kun siinä tämä... se on aika matkustuselokuva, jossa Marty McFly, nuori poika. Marty McFly joutuu vahingossa vuoteen 55 aikakoneella, joka on DeLorean auto. Ja sitten hän yrittää päästä sieltä sitten pois ja se etsii käsinsä tämän hänen professori-ystävänsä, joka oli keksinyt ja tehnyt tämän aikakoneen, niin sitten menee kertomaan, että hei, sä teet muuten tällöin tämmöisen, niin koittaa sitten päästä takaisin omaan aikaansa, ja sitten siinä se sekoittaa omaa aika jatkumaan, koska törmää omaan äitiinsä, joka sitten ihastuu tähän Martiin, ja sitten hän yrittää sitten saada hänen Martihoa saada oman isänsä sitten ja oman äitinsä sitten niin kuin ihastumaan toisiinsa, että tämä. Että Marti syntyisikin joskus. Muuten ei tule mitään, jos... Niin, muuten se feidautuu pois maailmasta. Ei siinä sen kummempaa. Rahkoja asioita. Joo, ei, kyllä se on aivan loistava. Mutta tämä kohtaus justiinsa, jossa se oli keksinyt tämän juonen, että se... on tämän oman äitinsä kanssa siellä autossa ja niin. Odottaa, että se sen isänsä tulisi ja sitten niin kuin pelastaisi tämän Lorrainin, eli tämän Martin äidin, niin sitten että tämä George, eli Martin isä, tulisi sitten pelastamaan Lorrainin Martin kynsistä, kun hän sitten käpälöi tai mikä sitten näiden heidän se suunnitelma olikin. Se menee sitten mönkään, kun tämmöinen elokuvan kiusaaja ja pahis Biff tulee sitten ja on sitten niin kuin löytää heidät sieltä autosta, missä he ovat, tämä Marty ja Lorraine, ja sitten Biff päättääkin sitten, että hän sitten ottaa Lorrainin siinä sitten paikassa. Ohjat käsinsä. Niin, että se on aika kammottava kohtaus silleen, tämmöinen family picture. George sitten tulee lopulta paikalle ja se kohtaa sitten tämän kiusaajansa ja sitten se on siellä sitten tämän tytön kanssa, joka se on ihastunut ja sitten hän pelastaa tämän sitten, että se saa sitten lopulta niin kuin sanottu, että no Biff, you leave her alone ja niin. Tällä, että se niin kuin lopulta, koska George oli ollut koko elokuvan ajan tosi semmoinen niin kuin nössöpoika, jota sitten kiusataan ja, niin. Ja tälleen, niin nyt sitten se sai kokos rohkeutensa ja sitten se niin kuin nousee vastaan tätä ja sitten niin kuin pelastaa sitten tämän ja se on hienosti tehty kohtaus, että niin kuin se semmoinen
mitä säkin tässä näissä podcast-jaksoissa, niin tuommoinen niin kuin rakkaus voittaa kaiken, että oman rakkaansa tähden sitä ottaa turpaan ja vaikka. Niin. Niin ja hahmon kasvutarina. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Ja siinä samalla sitten kaiken tämän jälkeen sitten toi George, niin siitä kasvaa paljon vahvempi ihminen sitten. Se, että se on aivan erilainen kuin sitten Marty sitten palaa sinne, palaa tulevaisuuteen, eli nykyaikaan, niin sitten siellä on kaikki muuttunut. Sitten, ja Biffistä on sitten tullut taas sitten Georgian Beach periaatteessa. Niin, niin. Että se on sitten joko menettänyt ton ihmeen itsetuntonsa tai mitä sille ikinä sitten tapahtukaan. Tuli aivovamma siitä, kun se veti sitä niin, lättyyn siinä. Niin. En tiedä. Niin. Se on ehkä yksi asia, mistä mä, ainut asia, mistä mä en tykkää Back to the Futureissa, ehkä se loppu semmoinen, että kun kaikki on hyvin, kun on hienot autot ja tavarat kaikilla, niin se on kyllä totta, sitten joo. Kaikki on silloin vasta hyvin. Mutta on se onneksi silleen, että siitä niin kuin Georgeista tuli paljon rohkeampi, niin sitten se sai aikaan asioita, niin se on tietty ihan jees. Joo, mut, ja sitten, oma äiti ei ole alkoholisti esimerkiksi. Niin, se on niin kuin ihan jees, mutta sitten on se, että Martilla on autotallissa se maasturi, mitä se siinä leffan alussa ihasteli, ja silleen, että sitten niin kuin, no nyt kaikki on hyvin, kun mulla on toikin. Toi on niin 80-lukua. Niin, mutta se on 80-lukua ja se on. Sitten. Annetaan se olla. Sitä. Money talks, money. Mitäs sitten? Missä me oltiin? Neljäs. Joo. Numero 4. Minun numero 4 on pikin sitten. Onks tää ainut? Ei. Joo. Mulla on tässä listassa niin kuin 2 elokuvaa. Tai niinku 4 elokuvaa, mitä helvettiä, 4 elokuvaa, mistä, mitkä on 2 ohjaajalta, eli 2 ohjaajalta 2 elokuvaa. Ja toinen on nytten Charlie Chaplin. Okei. Okay. Mennään tuonne oikein aikaa, mistä Jonnet ei muista, eikä kyllä minäkään muista. Silloin ei edes puhuttu. Silloin ei ollut ääntä. Ei ollut ääntäkäs siihen aikaan. Joo, ei oikeastaan. Ihmiset ei puhunut, ne vaan heilutteli keppiä ja tepasteli. Niin, no paitsi oli kyllä tällöin, kun tämä leffa tuli 1936, elokuvan nykyaika, eli Modern Times. Silloin oli jo äänielokuvat, mutta joo. Chaplin ei halunnut tehdä tätä äänielokuvaa tästä, vaikka no siinä on äänet, siinä on musiikit, siinä on ääniefektejä, mutta kun se ei halunnut, että tämä kulkurihahmo puhuu, mikä on just hyvä, koska se olisi pilannut sen hahmon, että se puhuu, se ei koskaan puhu, mutta se laulaa tässä elokuvassa, se on ainut, mistä siitä tulee ääntä. Tästä kaikki senkin tietää, mä uskon, että Jonnetkin tietää, että Charlie Chaplinin, aina kun sanoo Chaplinille, tulee mieleen se kulkurihamo, milloin ne Hitler-viikset ja se knalli päässä ja kävelykeppiä. Semmoiset huonosti istuvat housut ja niin, semmoinen kyllä. Puhuntakki tai mikä niin, se on. Niin, semmoinen, joo, semmoinen kertoo, se on tehtaalla töissä liukuhihnalla sananmukaisesti vääntelee muttereita tälleen näin. Sitten siinä on kaikkea nykyaikaa menikeä siinä se, olikohan se ihan leffan alussa. Muistaakseni elokuva alkaa just sillä aika, sillä rupesi olemaan tämmöisiä vähän jo kannanottoja, koska tämä Chaplinhan oli tämmöinen vasemmistolainen ja tämmöinen vähän kommarikin ja tämmöinen. Niin se leffa alkoi just sillä, että näytetään sikoja tai mitä karjaa onkaan. Ylhäältä päin kuvattuna, kun ne menee tälleen vierekkäin juoksee, ja sitten se vedetään ristikuvana siihen, kun ihmiset juoksee työpaikalle. Niin aika hieno kuva tämäkin, ja tämmöinen pieni kannanotto heti, ja sitten just sitä, että kuinka se on siinä liukuhinolla vääntää niitä muttereita tälle, ja siitä saa totta kai huumoria, se on komedialeffa, tai aina komediadraama, kun se vääntää niitä muttereita, ja sitten se joutuu sinne koneiston sisään, ja sitten se vähän menee hullutkin siellä, kun se vääntelee niitä muttereita, sitten ja vääntää tyyliin naisilta nännitkin kaikki tälleen, ei nyt ihan ehkä niin, mutta kaikkea tälleen jostain nenästäkin tälleen näin ja semmoista. Ja sitten tässä on vähän rakkaustarinaa mukana ja
kuten Chaplinilla yleensäkin niin, useasti. Niin on. Ja. Niin. Hieno elokuva. Hieno tarina. Ja hienoa musiikkia jälleen. Chaplin on semmoinen, että se on vähän tehnyt itseään kaikki elokuvissa musiikista lähtien. Silloin on ollut semmoinen, kuka ei sanonut niitä musiikeissa, mutta se on tehnyt itse paljon musiikkia ja se on tuottanut ja ohjannut ja käsikirjoittanut kaikki itse. Ja ollut aina vähän semmoinen perfektionisti ja hirveän tarkkaa, että miltä ne leffat pitää näyttää. Ja esimerkiksi myös Michael Jacksonin lempikappale Smile on tehty tähän elokuvaan. Chaplinin tekemä kappale. Smile. Tuli Reinikaisen pikassa jaksossa. Niin oli loppu, Reinikainen loppu siihen, joo. Katajalla ollaan se huono. Joo, ja niin oli. Smile. Hautamäkin. Ai niin olikin, joo. Reinikainen. Joo. Miten tämä eroaa muista Chaplin-elokuvista? Miksi tämä on parempi kuin esimerkiksi joku toinen? Tämä on vaan onnistunut kaikin puolin. Ja tässä on semmoista nostalgiaa kans mulla, kun näitä on pienenä kattonut paljon. Jotenkin mä Chaplinin ihastuin silloin pienenä jo ja katsoin tosi monta kertaa näitä leffoja. Kyllä nykyaika oli muun muassa niistä yksi, mikä niin kuin jäi tosi hyvin mieleen jo silloin, että ihan vaan kun se oli niin hauska ja sitten myöhemmin aikuisella se niin kuin muutenkin tajusi sitä leffaa taas, että niin kuin muidenkin leffojen kohdalla on ollut, niin se vaan upposi. Kyllä. Puhuiko sä, että sulla on kaksi tässä samassa, että onko joku toinen sitten tässä Chaplin-elokuva vai? Saattaa tulla vielä. Mutta se ei ollut tässä nelos sijalla. Ei. Okei. All right. Ei mulla silleen niinku periaatteessa, että en ole laittanut samaan kohtaan silleen. Okei. Niin. Eikö mä käsitin tosta, kun sä puhuit. Oh, niin joo. Mä yritin vaan tämän kikkaa. Tää on kikka. Joo. Kikka. Mut semmonen elokuva. Lopussa nähdään, kun se kävelee sen muijansa kanssa, kenen kanssa se myös oikeesti oli vähän aika naimisissa. olikohan se, kenen kanssa se oli. Se ei ollut se viimeisin muija, mutta se oli yksi niistä muijista. Aivan. Niin se kävelee auringonlaskuun sen kanssa. Ja se on vähän niin kuin se kulkurihahmon loppu sitten. Kulkurihahmo jää sitten pois. Niin, että ei enää tullut. Mm. Siellä on niitä pitkiä elokuvia, missä se on seikkaillut. Ja tosi paljon myös niitä lyhyitä elokuvia, missä on kulkuri sitten ollut. Niin, kyllä. Trump. Ei Trumpi, vaan Trampi. Joo. Niin, joo. Trumpi. Tämmöstä. Mennäänkö kolmoseen? Jos me mentäis numeroon 3. 3. Joo, no niin. Taas Zemeckis-leffa, Robert Zemeckisi, Bobilta. Sulla? Mhm. Oho, Bob Zemeckis. Bobilta, joo. Nyt siirryttiin 90-luvulle. Nice. Näyttelee Hanksin Thomas, Tommy. All right. Forrest Gump. Yeah. Numero 3. Hyvä. Hyväksytte. Hyväksyn. Joo, tykkään aivan vietävästi. Semmonen elokuva, jos on huono fiilis, niin tästä tulee todella hyvä olo. Mm. Monta kertaa valittu moniin listoihin aina parhaimpiin elokuviin. Niin, täälläkin. Niin, täälläkin. Elokuva kertoo tämmöisestä miehestä, jolla niin kuin on pieni älykkyysosamäärä. Se on vähän semmoinen... Niin, vähän semmoinen yksinkertainen mies. Joo. Mille tapahtuu suuria asioita. Kyllä, että sille sattuu ja tapahtuu vähän niin kuin... Niin. Sattuu olla jossain paikassa, niin sitten siitä tuleekin sitten, että se menee tapaamaan presidenttiä jälleen kerran. Ja niinpä. Se on paras siinä, mitä se tekee ja näin. Niin. Ja... Tom Hanks tosiaan on tässä. Forrest Gump. Juoksee paljon ja... Joo. Juoksee. Ja kaikki sanoo aina, että run, Forrest, run, jos sanoo jollekin, että pitää juosta tai jotain. Joo. Se on jäänyt lentäväksi lauseeksi. Kyllä. Se on kyllä vain... Mutta ei, on aivan semmoinen hyvän olon elokuva, vaikka sekin on semmoinen heartfelt, että ei siinäkään nyt mitenkään...
on niin kuin draamaa. Et miksi sitä nyt sanoisi? Se on draama-elokuva. Draama, se taitaa olla, joo. Ja erinomaisia erikoistehosteja, mitä myös tässä elokuvassa, niitä ei vaan aina näe. Ei, siinä niitä on välttämättä tajua silloin. Niin, niitä tajua. Et se oli vähän semmoista aikaa myös, että tuli tommosia efektejä, että vähän niin kuin lisättiin kaikkea kivaa pientä, että kuva näyttäisi paremmalta. Joo, ja tosiaan siinä kun on tämä jalaton luutnantti, niin sehän on aivan uskomaton. Että... Niin, se on tosi hienosti tehty, se on vieläkin menee kyllä. Et silloin semmoista tästä alaspäin oli siniseen kääritty, ja sitten se niinku esitti tälle. Ja sitten se oli vaan otettu. Joo, ja silti siinä... Herran jumala. Silti siinä sitten, että se... Niin kun, vaikka se, mitenkä se on ikinä tehtykään, mutta että se heittää itsensä tästä. Niin. Niin että sehän pitäisi osua siihen penkkiin vai mikä siinä olikaan. Niin. Mutta kyllähän sillä näyttelijällä on jalat. Niin. Mutta sitten kuitenkin ei leikannut tätä roolia varten jalkoja. Ei, että mä olen nähnyt hänet kävelevän. Joo. Että ei ole niin kova näyttelijä sitten tämä mies. Näyttelijät kyllä lihottaa itsensä ja tälleen, mutta saattaa tehdä pumpata rautaa ja saattaa muuta, mutta ei ehkä ihan noin pitkälle vielä. Ei välttämättä kannata, joo. Ei. Gary Sinise oli tämä, luutnantti Dan. Joo. Mutta joo, tosiaan. Life is like a box of chocolate. You'll never know what you get. Tom Hanks on kyllä, jos teet sellainen lista näyttelijöistä, niin se olisi kyllä tosi kärkipäässä. Se on ihan huikea. Laitat mihinkä rooliin vaan, niin aina tulee, kun olisi semmoista sitten. Oletko nähnyt Big Leffan isoksi yhdessä yössä? Olen nähnyt. Se on 80-luvun lopulta. Siinä oli Tom Hanks kanssa. Siellä mä käytiin Macy's Ostarilla, niin siellä oli se piano. Joo. Ja siellä luki, että original from the movie Big. Siitä ei kuulunut ääntä vaan, mutta siinä sellaiset valot syttyi, kun käveli. Joo, niin no, ne oli varmaan sitten lisätty siinä, vai olikohan se sitten joskus toimiva niin ääni? Niin. Kyllä se ehkä se oli rikki. Olisiko sinä pystynyt liukuun silleen siinä? En kokeillut, en viittinyt kokeillut. Siinä oli ihmisiä sen verran. Otin kuvan siitä kyllä. Voin laittaa se tähän nyt. Nyt pois. Delete! Mennäänkö mun seuraavaan? Ole hyvä. Numero 3. Meillä alkaa muistikortit täyttyä. Ei. Pikkuhiljaa, että tästä nyt. Kyllä nämä saadaan tässä, ei tässä enää mene kauan. Ei vaan nämä kolme vikaa, niin nähdään pisimpään menee näissä. Niin, no, täällä on nyt kolmosena sitten semmoinen, kun on tässä nyt, tämä on nyt taas se, että tässä on kolme leffaa, mutta jos on pakko sanoa, niin sitten se on ehkä se eka. Vai sanoisinko sittenkin nelonen? Tiedätkö, mitä tarkoitan? Nelonen? Niin. Aika hyvä läppä oli. Mä oon ylpeä mun listasta. Joo, no. Indiana Jones. Ei. Tää on se, mikä sulla on varmaan ykkösenä. Okei. Okay. Star Wars. Tähtien sota, suomeksi. Tähtien sota. Elikkä numero 4, episodi 4, niin kuin sillä. Niin 4, mutta mä pistin 4-6. Silleen, että jos saa sanoa samassa ne kaikki. Joo. Mutta jos on pakko sormioihimalla sanoa yksi, niin sitten se on se. Ja 4. 4. Eli Tähtien sota Star Wars-elokuva. Niin. Mm. Ei, mä tiedän. Se on sulla kuitenkin kolmantena, että se on aika niinku korkealla silleen. Niin, jos nyt se on sellainen kolmen tähden elokuva. aivan. Nämä menee sillä lailla. Ei. Vaan nämä kaikki 5 tähden elokuvia siis. Mm. Totta kai. Mutta... Mistä mä nyt aloittaisin? Mitä mä nyt sanon siitä? Niin, mitä voi sanoa? Mitä ei ole sanottu jo? Niin. Onko se avaruusooppera tai se olla Wikipediassa? Space opera, joo. Joo. Mitä sen nyt voi sanoa? Siis kaikki kohdallaan. Semmoinen elokuva, missä ei ole niinku mitään huonoa. Kaikkea niinku siistiä ja kaikki tietää Star Warsin. Ja mitä sitä nyt voi sanoa? Niitä tehdään edelleen. Niin. Tai aloitettiin tekemään taas. Niin. Mitäs mieltä olit tästä nyt uusista Star Warsista? Niin kuin Force Awakens ja sitten tämä Rogue One. Force Awakens, sen mä oon nähnyt. Niin se on se numero 7 nyt. Joo. Sitten. Eli niin kuin tämän vuoden 80-luvun alussa tuli tämä Jedin paluu. Niin
nyt sitten, mikä oliko se 2015 vai miten se tuli, tuo Force Awakens. Jotain semmoista. Niin, tykkäsin. Se oli tosi paljon, se oli niin kuin uusinta versio Tähtien sodasta tavallaan, niin kuin isot osat sitten silleen. Mutta ei se mua haitannut, koska se oli kiva nähdä, niin kuin, että okei, nyt tämä on Star Warsia. Joo, se oli tosi hyvin tehty. Fanservicee paljon. Just sit. Ja tästä on hyvä alkaa, mä vähän enemmän sitä katsoisin. Että niin, mä veikkaan, että seuraava niin osa on tosi kova. Mä veikkaan näin. Mä toivon näin ainakin. Joo. Koska että niin, jos nyt ajat tälleen nyt vaikka sanoisin, että Force Awakens oli sellainen neljän. Siinä on niin isosta nostalgiaa ja semmoista, että tossa on Carrie Fisher, niin, tossa on Harrison Ford, Chewbacca. Se sekoittaa sitä niin paljon, että mutta se on ehkä kuitenkin sit se menee sinne neljään tähteen mahdollisesti, mutta sitten mä niin, niin, haluaisin ja toivoisin, että sitten tämä The Last Jedi, mikä nyt tulee jouluna, niin toivottavasti, niin että se olisi nyt sitten se, joka räjäyttää potin. Niin. Mut mun on kyllä vaikea uskoa, että ne olisi niinku, ne sais mitenkään siitä silleen, niin viiden tähden elokuvaa. Jos saavat, niin good for them. Mun on vaan tosi vaikea uskoa, että tuommoisesta vanhoista klassikoista pystyttäisiin tekemään vielä. Niinku sitten niinku uusina, niin, tai silleen millä niin uudet jatkoiset. Samantasoisia edes. Mutta me näemme. We'll see. Pitäisikö sen olla Star Warsissa? Ei. Niin, kuinka kova Star Wars-fani oot muuten? No, mä oon just sen verran, kun tää oli nyt listassa kolmantena. Niin mä oon sen verran fani. Sä oot kovempi Star Wars-fani kuin Chaplin-fani. Eiku niin, no ei täällä vaan se. Täällä saattaa olla vielä lisää Chaplinia kyllä. Että voi, niin, se on jotku osa. Niin. Ei, ja se Chaplinkin vie kaksi sun paikkaa, niin eihän se, se on niinku sun kovin juttu. Nyt, no mitä helvettiä, ootas nyt. Sulla tulee paljon tulevaisuuteenkin siellä vielä. Eiku sanoksi, joo, niin. No joo, okei, okay, mutta joo kuitenkin se on semmoinen kolmannella. Se on semmoinen kolmannen asteen yhteys. Se on Spielberg. Se on Spielberg. Eikö se ole? Oh. Yes. Oh. Se oli ennen ET:tä. Joo. Joo. Olemme jo numerossa 2. Hyvät ihmiset, että numero 2. Ei kun 2. Näytä sä yksi määrät yksi tälle. Noin. 2. Tulee tässä Antonin. Molempien ykkönen olisi sitten jonkun kakkonen. Ha! Kakkonen on ykkönen. Oho. Ei. Tämä ei ollut Dorkakästin virallinen kanta. No niin, mutta joo. Mulla oli kolmosessa uusi toivo. Joo, eli Star Wars, niin kuin se No joo. Niin. Asiaan sanoi Juhantala. Uusi toivo, eli uusi kissa teillä. Ei uutta toivoa, me pidetään tämä vanha toivo. Vanha toivo, joo. Me pidetään vanha toivo. Joo. Nyt tulee Spielbergin leffa. All right. Spielk-perse. Ja voihan perse. Tässäkin on Tom Hanks. Ei. Nää jotenkin nyt. Oh my lord. Mikä lordin leffa tää on? Lord. Oh my lord. Se on Saving Private Ryan. Oho, kakkoseksi laitoit. Jesus Christ. Mutta sä tykkäät maailmansodan kakkosesta niin paljon. Niin. Siis joo, siis se oli niin ihan edelleen mahtava se toinen maailmasta. Ihan parasta. Niin, eli mitenkä sitä voi sanoa, ettei kuulosta aivan joltain? Tolleen voi sanoa. Mä tykkään toista. Joo, joo. Se on todella mielenkiintoinen ajanjakso tätä meidän sotaisaa ja kammottavaa historiaa, mikä on ihmiskunta. On toinen maailmasta. Rip. Rest in peace toinen maailmasta. No, ja for good. Joo. Tää on tarina sotamies Ryanista, jonka kolme veljeä on kuollut ja sitten hän on hypännyt niin 101. laskuvarjodivisioona mukana tuonne Normandiaan. Liittoutuneet on tehnyt Normandian maihinnousun Ranskaan ja sitten toi päällystö lähettää
Tom Hanksin, joka on tässä Ranger, toi kapteeni, ja lähettää sitten hänet ja sen pienen ryhmän sitten etsimään tätä Ryania, että se pääsisi kotiin, koska päällystö on päättänyt, että joo, tämä perhe on menettänyt tarpeeksi poikia, että no niin, voit lähteä, mutta sitten näin. Ja ne meillä lähtee sitten Ranskan halki etsimään tätä sotamies Ryania. Jos jollain bändeillä on biisi, semmoinen, mikä vedetään keikan lopussa niin, että no nyt se lähtee, tämä riffi, niin tässä elokuvassa se kohtaus on se Normandian maihin nousu, mikä on se merkittävin, mistä tämä muistetaan. Se on totta, kyllä, mutta mä itse tykkään aika lailla koko elokuvasta yhtä paljon kuin niin kuin jotkut vaikka arvostaisi vaikka tätä Normandian maihinnousukohtausta. Joo, tosiaan tämä niin kuin maihin nousu, se kun amerikkalaiset, kanadalaiset ja britit tekee sen hyökkäyksen niihin rannoille, niin se on monesti tehty elokuvissa ja tälleen, mutta tämä oli niin kuin nyt se kuvaelma siitä, että erittäin realistisesti tehty kohtaus, millainen se olisi voinut olla osalla niistä rannan kaistaleista. Kyllä. Merkkiteos koko elokuva muun muassa just tämän kohtauksen takia. Kyllä. Kuvallisesti ja myös tarinankerronnallisesti. Kyllä. Se on Shaky cam, se on erittäin, se on kyllä aika yksikin jännä kohtaus sitten, kun, no niin, nyt, kun ne lähtee sitten niin lopulta sitten juokseen sinne tuonne semmoisen rantavallin taakse, niin sitten kameramies lähetetään pistämään juokseen niiden mukana, että se olisi jännä nähdä sitten, että minkä näköistä se olisi sitten täytetty niin kuin jostain niin, muualta niin sitten sitä kohtausta. Että niin on. Mä niin haluaisin nähdä joku dokumentin tästä elokuvasta, kun mä niin tykkään tästä, mutta kun hitto, kai sitä pitää etsiä joku special extended super hyper edition tästä, niin ehkä siellä sitten on kaikki maailman dokumentti tehty tästä ja näytettäisiin sitten tätä. Joo. Muistaakseni mä oon kanssa kattonut jotain dokumenttia jostain, mutta en kyllä muista nyt mistä. Oot kattonut joskus jotain dokumenttia jostain? Siis liittyen tähän elokuvaan. Aha, okei. Okay. Mutta joo. Mut niin, tosiaan. Joo, siis tää kohtaus on se tosiaan, mistä muistetaan ja semmonen, minkä sitten joskus silloin näin pienenä ja sitten oli kauheeta ja oli liian rankkaa pikku Antonille ja näin. 98 tullut. Joo, kyllä vaan, 98 tullut ja Spielberg on ohjannut Tom Hanks siellä ja seikkailee ja Matt Damon on sitten toi ihmeen. Matt Damon. Private Ryan. Kyllä. Kyllä. Aivan on minun toisiksi lempielokuva aika niin kuin, kyllä, se on tullut niin monesti katsottua ja edelleen se tempaa mukaansa se. Toimii. Että kyllä vaan. Se on se. Shake cam on kyllä hyvä. Sä et tykkää. Tykkään. Okay. Siis, joo. Se on hyvä, hieno efekti. Hyvin toimii. Ja just semmosia, niin kun, että sen jälkeen vähän rupesi muutkin käyttää sitä enemmän. Tai ei se ollut siinä, että ekaa kertaa käytettiin, mutta ekaa kertaahan semmoista heiluvaa kameraa on ehkä, se on lähtenyt NYPD Blue-sarjasta. Siinä ruvettiin enempi käyttää silleen, se on 93 alkanut se sarja, ja siitä lähtien ruvettiin vähän silleen, että vedetään sitä vähän niin käsivarrella, vähän dokumenttityyliin, että wow, niin sitten tulee semmoinen realistinen. Ja siinä on sitten kanssa vähän samaan tyyliin sitä käytetty. Semmoisella isolla suljin nopeudella, että se kuva on hirveän terävää, että se ei mene semmoiseksi blurriseksi kuitenkaan. Tehty siinä. Kyllä. Pelastakaa sotamies Ryan. Joo, tosiaan, että niinku siinä pääsee niinku se siinä sitten ihan kun olisit siellä mukana. Voi kun kivaa. Hienoa. Ja siistiä. Sitten Medal of Honor Unleaded Assault matki tämän pelinsä. Ja, joo. Ja muun muassa, mikä oli hämmästyttävää, että mun historian opettaja yläasteella puhuttiin historiassa Normandian maihin nousta, niin se sanoi, että no se Medal of Honor-pelissäkin on semmoinen. Mä olen, oho. Sä olet peleistä. Siistiä, sä tiedät näistä. Se jäi mieleen. Joo.
Ei, historian opettaja toi Helmi. Joo. Kyllä vaan. Joo, ei, ei, joo, siis jos peleistä joskus puhutaan, niin sitten enköhän mä sielläkin sitten, mä puhun ensimmäisen tunnin pelkästään toinen maailmasta peleistä. Niin. Ja Mitäs muita on toinen maailmansota leffoja, mitä oot nähnyt ja tykkäät? Tykkään. Schindlerin lista. Se nyt ei ole niin kuin, silleen, niin kuin taistelua, mutta se on toisen maailmasta ja se aika minua kiinnostaa, niin se on. Minä lasken sen sinne. Kans yksi maailman parhaista elokuvista. Joka olisi voisi olla ihan hyvinkaan sitten tuossa listassa kyllä. Niin. Liam Neeson siellä on Schindlerinä ja hieno tarina, tosi tarina. Katsoimme sen koulussa. Joo, se on semmoinen elokuva. Kuvataan, mitä natsit teki. Mitäs muita tuleeko mieleen? Tämmönen aika uusi elokuva kuin Fury. Joo. Tos toi, en sitä, ei kun en ole nähnyt, joo. Brad Pitt ja Batman on siinä ja joo. Sitten. Se on hyvä. Se on, oli tosi kiva nähdä semmoinen uusi, olisiko nyt 2014 tullut, joo. Semmoinen uusi tommonen toinen maailmasta elokuva. Joo, niin kuin, että, kyllä. Ja semmoinen ison budjetin, niin se oli kiva nähdä ja sitten se oli vielä hyvä, niin se oli todella, todella mukava nähdä. Mites toi Rukajärven tie? Sielläkin on toinen maailmansota. Niin. Se on jännä. Niin kuin me ollaan niin tämmöisiä, että toinen maailmansota, mutta me ollaan niin kuin, siinä on kolme sotaa me käytiin. Niin. Niin. Erinäistä. Niin. Se on ihan toista maailmasta. Mutta niin, Rukajärven tie ja on Tuntematon sotilas, semmoinen pikkuleffa ja talvisota. Ja tämä veteen piirretty viiva, mutta mä en siitä itse niin tykännyt ja en tosi vähän aikaa nähnyt. Oliko se toisesta maailmansodasta? On. Okay. Se on vaan tuolta Tyyneltä mereltä, niin sitten se voi sekoittaa, että ajattelisi, että se olisi Vietnamista, mutta ei. Niin, siitä on aikaa, kun mä oon nähnyt sen. Muistinkin, että se olisi Vietnami, mutta ei se. Joo, nimenomaan. Joo. Patton. John Cusack ja kaikkia muita. Siinä oli pirusti siellä on Travoltaa. Ja... Niin, se oli semmoinen just semmoinen. Musta julistekin, että niiden naamat on vaan siinä. Niin, ne on siinä 2 minuuttia jokainen. Oikeesti. Okei. Okay. George Clooneykin silleen, se oli ehkä minuutti. Okei. Okay. No se oli semmoinen leffa. Joo. Ja paljon on noita mustavalkoisia leffoja. Kun mä nuorena niin tykkäsin niin, kauheasti, niin, niin sitten on. Tuli katsottua niin kaikki. Varmaan mitä sulla niin jotain näitä? Jos katoitko niin sitten, jos tykkäsit Chaplinista, niin me hypätään nyt tästä tälleen. Mutta joo, niin kuin mykkäelokuvia. Kattelitko paljon? Sitten katoin, jonkin verran katoin... Buster Keaton. Keatonin leffoja jonkin verran. Joo. Se oli niin kuin ennen Chaplinia, vai oliko? Samoihin aikoihin siinä. Samoja noita näyttelijöitä. Se on ehkä vähän semmoinen, jokut pitää sitä vähän parempana, semmoinen, että se keskittyy vähän enempi vaan siihen komediaan. Joo, joo. Se oli vaan semmoisia komediapätkiä. Chaplinilla oli vähän ne, että se halusi tehdä aina syvällisempääkin, niin... Sitten siinä oli vähän muutakin. No, Ohukainen ja Paksukainen. Oliver ja Stan. Just näin. Ne on kyllä, mulla on niitäkin DVD:nä tosi paljon Blu-rayina. Niistä katoin pienenä kanssa ihan sikana ja tykkäsin. Ihan sikana. Niin se on todella hyviä kyllä. Vaikka niitä pidettiin, ne oli vähän semmoiset, että kriitikot haukku niitä leffoja, ne oli vähän semmoisia aikansa turhapuroja. Joo. Mutta ne on kyllä tosi hauskaa mun mielestä. Ne on loistavia, niin ei tarvitse olla kaksin vaan siinä jossain, vaikka tyhjässä huoneessa, niin se on hauska silti. No, semmoinen vähän niin kuin tämä Stooges, Three Stooges. Niin, no sitä mä taas en ole kattunut. En mäkään. Mutta se on näitä amerikkalaisten, mitä näitä videoita niin, katsoo, niin ne on niille kova juttu. Se on niille varmaan jo kova juttu ja se ei ole varmaan se Oliver ja Stan sitten siellä niin samaan haippiin päässyt just niiden takia. Niin, onko ehkä. Se? Niin voi olla. En mä tiedä, on nekin kyllä aika siis, jos on joku sellainen ohukainen ja paksukainen puu päällä ja ne alle pääsee, kaikki tietää, ketä ne on. Ehdottomasti. Tuliko tämä Three Stooges niin kuin äänillä? Että, ei ne ole, oli ne, mun mielestä. Okei, ne on ihan eri... Vuosikymmentä. Niin, mutta sitä ei koskaan ole tullut Suomessa telkkarissakaan oikein. Ja ei jotenkin niin kuin mitenkään ole tänne rantautunut. Ei, et mikään ellei, siinä. Ellei vaan itse ole jotenkin ottanut selvää siitä asiasta. Ja telkkarista on tullut niin kuin aina just ohukaista ja paksukaista. Niin, on tullut. Niin. Mikähän siinä on sitten? Täällä on niin jäljessä sitten. Niin, se vaan ei ole. Ei, onhan siellä paljon muitakin juttuja, mitkä vaan ei ole jenkeistä tullut sitten. Mm.
jotenkin. Mistä? Jännä. Niin, me siirryttiin Sotamies Ryanista mykkäelokuviin, mutta joo. Ja sitten siitä ohukaisessa paksussa oli myös näitä toisen maailmansodan juttuja kanssa, ja Chaplinissa oli kanssa. Sota oli silloin, niin ne oli kuvattu siellä sodassa. Mä haluaisin nähdä Diktaattori. Joo, voidaan katsoa se. Onko sulla se? Se on kaikki Chaplinille. Nyt katsomaan. Joo. Eikö mä oikeasti haluan nähdä sen? Se on huikea. Pyörin tuolla DVD-kaupassa tuolla, mikä se oli, Leffadivari, mikä hitto se on se tuo siinä Satakunnan kadulla, niin Tampereella. Niin. Saat sen lainaa, jos se mulla, tai siis onhan sulla Blu-ray, saat sen lainaa, mutta. Jos on sulla semmoisena, että sen saa mukaan, ettei koko boksia, senkin viedä. Katsotaan se tässä tämän jälkeen. Joo. Joo, niin. Esimerkiksi Ohukaisessa paksukassa oli semmoinen, kun se oli siellä Stan oli jäänyt, eli se ohukainen oli jäänyt sinne bunkkeriin hengailemaan, vaikka sota oli ohi. Niin se siellä vartioi ja käveli sitä samaa, se oli kuoppa jo maassa, kun se käveli niin pitkään sitä samaa reittiä ja söi aina jonkun tonni kalat vai minkä muonapurkin avasi ja sitten veti ja heitti sen tälleen ja se oli jäätävä kasa sitä purkkeja siellä ja sitten se meni kuin lentokone ja sitten se meni ampuun. Sitten se tyyppi oli silleen, ammu. Sitten se laskeutui ja meni sanoon, että mitä sä ammut mua? Ja sitten se oli silleen, että hei, sota on ohi. Ja tälleen. Tästä lähti yksi, en muista mikä se leffan nimi oli, mutta yksi näistä leffoista alkoi näin. Joo, okei. Kyllä. No, mykkäelokuva, niin se on niin visuaalista silleen. Se ei ollut mykkäelokuva siis. Aha, okei. Okay. Ohukaisessa tapauksessa niin Ohukainen ja Paksukainen, niillä oli just näitä, niillä oli ensin näitä mykkäelokuvia ja sitten niillä tuli äänen kanssa, kun tuli äänet. Keksittiin elokuviin, niin sitä rupesi tekemään äänen kanssa. Okei. Ja se on niinku, ne on paljon parempia vielä ne äänen kanssa olevat, kuin ne mykkäelokuvat mun mielestä. Että. Joo, eli ne pystyi niin kuin, niillä ei ole sitä ongelmaa niin kuin siinä, että tuli sitten ääni, että ne pystyi niin kuin näyttelemään myös sitten, kyllä. Että ei ne ollut pelkästään. Ei, niin, ja niillä, niillä on kyllä paljon semmoista, että ei puhuta mitään. Ilmeillä ja kaikella. Just niin, mutta myös se ihan se verbaalinen lahja, mitä niillä oli. Ne oli molemmat ihan sika hyviä laulaa, varsinkin tämä Paksukainen. Niin sit niinku, ja just aina kun ennen se oli tämmöistä, että sun piti osata tanssia ja laulaa ja näytellä. Se oli niinku just tämmöistä niinku siinä laalaläännissä, että se ei vaan riittänyt, että sä oot vaan hyvän näköinen. Eikä oikeastaan tarvitse näytelläkään, että sulle sanotaan, että teet vaan näin. Silloin piti osata niin kuin kaikki soittaa ja laulaa ja tanssia ja stepata ja mitä vaan, niin sitten sä olit taitava. Kyllä. Sitten sulla tehdäänkin jotain. Niinpä. Tämmöstä. Sotamies Ryanissa ei stepattu ollenkaan. Paskaleffa. Niin onkin. Mä vaihdan sen. Vaihdan sen tuohon johonkin muuhun, jos se stepataan. Missään leffassa ei taida stepata. Ihan kaikki on paskoja. Voi ei. Helvetti. Mä sanon nyt mun kakkosen. Mikä on semmonen leffa, mikä oli jo sulla. Nimittäin Back to the Future, paluu tulevaisuuteen. Jos on pakko sanoa joku niistä, niin sit se on se ykkönen. Kyllä. Jos voi sanoa koko trilogia, niin sit voi sanoa koko trilogia. Puristetaan se siihen kakkoseen. Hyi. Puristetaan trilogia kakkoseen. Ykkönen. Haittaako jos sota? Ei se haittaa. Ja me nyt puhuttiin siitä jo, sanottiin, että keka katsoa se säätänä eka jakso, mitä meillä tehtiin podcastia, keka katsoa se, jos tämä kuuntelee se ja katsoo myöskin ehkä videoversio. Niin mahdollisesti. Siinä me puhutaan siitä, niin ei nyt siitä sen enempää. Joo, mutta nyt olemme menossa numero ykköseen, mutta otetaanko meidän honorable mentions? Honorable mentions. Eli mikä tämä on? Kunniamaininnat. Oli paljon elokuvia, mitkä olisi halunnut laittaa tähän listaan, mutta nyt ne ei jotenkin mahtunut jostain syystä. Niin meillä on tämmöisiä leffoja, jotka ovat saatana hyviä. Joo, siis tämä on tämmöisiä, mitkä niinku olisi voinut mennä sinne, jos olisi ollut joku toinen päivä tai toinen vuosi niin, tai jollain toi joku toinen fiilis tai näin. Ja tässäkään ei ole ihan kaikkia edes mulla, että näitä olisi vieläkin enemmän, jos jaksaisi. Mä lisäilinkin näitä vähän väliä tänne sitten. Joo. Mutta joo. Aloitanko mä vaikka sanomalla nämä kaikki silleen suht kohti nopeasti? Joo, sano vaan mitä sulta löytyy. Reservoir Dogs. Joo. Tarantino. Loput Star Wars-leffat, paitsi se episodi 1 ja 2. Okei. Miksei ne? No huono. Ei siitä sen, ja lumen. Joo,
sitten tämmöinen elokuva, kuin Zulu, sotaleffa, noista, onko se nyt Buuri vai Buumi vai mikä sodat ne on tuolla, no kun nämä britit meni näitä afrikkalaisia niin kuin Zulu-sotureita vastaan. Okei. Okay. Voidaan katsoa se ehkä joskus. Joo, en ole kuullut. Kung Fu Panda. Ykkönen mahdollisesti. Oh yeah. Se on hyvä. Oh, se hyvä. Elikkä Inside Out. Joo, se on hyvä. Se on mun lempi Pixar-leffa. Onko? Oh. Se on muuten tosi hyvä. Joo. Sitten suosittelen lisää Pixar. Shrek. Joo. Me katsottiin se pikkuveljen kanssa niin monesti, että en mä voinut olla pistämättä sitä. Mahdollisesti se kakkonenkin, mutta... Joo. Joo. Tämmönen sulkeluusvene sotalokuva kuin Das Boot. Okei. Okay. Herkkarin hyvä. Schindlerin lista. Spielbergin. Puhuttiinkin tuossa justiinsa. Whiplash. Joo. Kertoo rumpalipojasta. Joo. Ja sitten J.K. Simmonsista. Kun hän on siellä tämmönen jazz-musiikin opettaja, mikä se nyt oli, tuo bändin johtaja. Niin, se on aivan mahtava, jos et on nähnyt, niin... Joo, se on myös sillä listalla, että pitäisi nähdä. Mm-hmm. Paluu tulevaisuuteen 2 ja 3. Eikö se ole musikaali? Ei, sen, silleen, siinä on musiikkia paljon, mutta ei se ole musikaali. Okei, okay, okei. Okay. Tuntematon sotilas, se 5-5-versio, vai oliko sen 5-5? Cool. Tim Burtonin Batman ja Batman paluu. Joo. Yön ritari, eli Dark Knight. No, mulla oli kanssa ne Tim Burtonit kanssa. Yes. Ah, joo. Ne Batmanit, joo. Alkuperäiset Batmanit. Kyllä, aivan mahtavia. Silleen, niin, mä oon hirveä Batman-fani myös, mutta niitä ei ollut tässä ihmeen mun top 10 listalla tai tässä 10 listalla. Mutta... Ei se mitään. Ei se mitään. E.T. Ja tosiaan joo. Aikaisemmin sanoin sen Yöritari. Joo. Yksinen syli käenpesän. Okei. Okay. Oletko nähnyt? Olen nähnyt. Olen. Se on erittäin hyvä mielisairaalamaailmaan. Joo. Sijoittuva. Siinäkin on Doc. Siellä on Doc. Ja Jack Nicholson on päähahmona. Kyllä. Mahtava mies. Scent of a Woman, eli naisen tuoksu. Aa. Toi Al Pacino-leffa, jossa on se on sokee, olisiko ollut Eversti. Niin. Ja sitten siinä on tämä Chris O'Donnell, sen huolehtijana, ja sitten sillä on vähän hankalaa, kun se on vähän hankala kaveri. Semmoinen, sanottaisiko nyt, romanttinen draama. Joo. Se on hyvä. Kyllä. Loput mieselaston, siis ei, mä en ole mulla yhtäkään tällä, eli mieselaston on se 1, 2 ja 3. Joo, joo. Ehkä, no ainakin ykkönen, mutta siis, joo. Joo. Heimi lennetään 2, eli Heimi lennetään taas, jossa ne on avaruusaluksella tällä kertaa. Ed Wood elokuva, Burtonin elokuva, Tim Burtonin leffa. Sulla on monta näitä. Sori. Tässä mä en laittanut näin montaa todellakaan. Anteeksi. Joo, ei kun neiltä vaan tuli, niin Ed Wood kertoo tämmöisestä elokuvaohjeesta. Ei ihan siis semmoinen niin kuin, faktuaalinen kuvaus sitten, että ei se ole ihan, ettei, mutta semmoinen hyvä elokuva. Scarface, Al Pacino näyttelee tämmöistä kuubalaista maahanmuuttajaa, josta tulee huumeparoni. Captain Phillips kertoo laivan kapteenista, jota näyttää Tom Hanks, joka rahtilaiva kaapataan. Somalialaiset merirosvot kaappaa. Joo. Man on the Moon, Jim Carrey-leffa, kertoo Andy Kaufmanista. Titanic, se on hyvä. Se on hyvä. Ja Dog Day Afternoon, olisiko ollut nimeltään Hikinen iltapäivä. Taas Al Pacino-leffa. Tuli katsottua tuossa ihan joku viikko sitten. Aja. Ei tullut Netflixiin, niin katsoi. Okei. Okay. Aivan loistava elokuva. Tosi tapahtumiin perustuva elokuva pankkiryöstöstä, joka menee pieleen. Joo. Olen nähnyt myös. Yes. Very good. Very good. Mä sanon nyt, mulla ei ollut noin montaa, mutta... Mitä? Sä tykkää elokuvista vai? En. niin kun 11 listalla mä voisin sanoa, että se olisi niin kuin Spielbergin leffa jotain, mitä vaan E.T. tai Indiana Jonesia. Ja myös paras
hyvän tuulinen komedia, mitä on ikinä nähnyt, niin on Terminaali, missä on Tom Hanks ja se on Spielbergin elokuva myös. Kyllä. Se on paras semmoinen hyvän tuulinen komedia, mitä se sanoisi. Just semmoinen, että tulee hyvälle mielelle, kun sen leffan on nähnyt. Hyvän tuulen elokuva. Hyvän tuulen. Hyvän tuulen. Good Wind. Good Wind, yes. Joo. Sitten on Terminator 2. Mm. Parhaimpia toiminta-elokuvia, mitä on ikinä tehty. Kyllä. Ja no, se on se The Matrix, mistä me tehtiin jaksokin. Aivan. Mä pistin sen tänne kunniamainintoihin, nyt se ei mahtunut listalle. Voi kauheeta. Ennen se olisi varmaan mahtunut. Voi. Sitten Tim Burtonin oli just nämä Batmanit. Mielestäni ne on paljon parempia kuin nämä uudemmat Batmanit. Joo. Mutta mä tykkään myöskin tästä Batman Foreverista ja Batman ja Robinista, Joel Schumacherin. Ne on aika sellaisia läppiä, mutta mun mielestä ne on ihan hauskoja silti. Joo, siis sä haluat ne siihen sillain, että niillä on ne oma arvonsakin niillä elokuvilla. Ne ei ole vaan... Kun niitä haukutaan kauheasti, mutta... Joo, mulla on vähän sama näyttä niin kuin... No en mä tiedä. Toisaalta tuli katsottua se episodi 1 ja 2 Star Warsit, niin ei ne kyllä kauhean hyviä. Mutta joo, vähän sama homma. Kyllä. Sitten Tim Burtonin myös Saksikäsi Edward. Joo. Se oli näin lähellä, ettei mennyt listaa. Mielestäni mennä. Ja joo, sitten tietysti just noita Disney-leffoja ne voisi laittaa mitä vaan. Kaikki kuuluisi. Niin kaikki. Mitä mä tuossa sanoinkin nyt niitä. Aladdin ja Herkules ja Keisarin uudet kuviot, ne on nyt ehkä semmoiset muistettavimmat. Ja Leijonan kuningaskin on myös. Forrest Gump on mulla myös täällä. Ja kyllä. Sitten tuota Sademies. Rain Man. Joo, mun mielestä se on tosi hyvä. Kuka se mies nyt oli siinä? Dustin Hoffman. Kiitos. Esittää sitä. Ja myöskin Tom Cruise on siinä. Aha. Se on hyvä. Koskettava elokuva. En ole nähnyt. Pitää katsoa. Joo. Se esittää semmoista autistista siinä tämä Dustin Hoffman. Ja Tom Cruise on sitten hänen veljensä. Ja ne menee muun muassa kasinolle laskemaan kortteja, että ne voittaa paljon rahaa siinä. Tämä Tom Cruise vähän käyttää hyväksi sitten tätä niin avutonta Dustinia siinä, Dustin Hoffmania siinä ja sellaista. Että. Ja tässä elokuvassa on siis oikeasti autistinen ihminen, ei se mitä ihmiset viljelee tuo kommenteissa, että vitun autisti. Niin, vaan niin kuin oikeasti sairastaa niin kuin autismia. Niin. Silleen, ja se on just hyvä, kun siinä kysyy siltä se muija siltä tätä Dustin Hoffmanin hahmolta, että mitä te teette täällä Vegasissa, ja sitten tulee, we're counting cards. Sorry, we're counting cards. Aina tolleen, siinä on tämmöisiä hyviä. Kyllä, kyllä. Ja on vähän niin kuin semmoista huumoria. Siinä on niin kuin hyvällä maulla tehty huumoria siitä autismista myös, niin se on hyvä. Sitten myöskin tämä Joel Schumacherin elokuva, semmoinen kuin Phone Booth, semmoinen uusi thrilleri. Oh. Mun mielestä se oli tosi hyvä. Mä pistin Avengersinkin tänne, vaikka mä parjasin sitä tuossa aikaisemmin. Ei, mutta... et sä, vaan sä puhuit, että ne on se erilaisia. Se on hyvä. Hyvä. Sulla sää, se on oikeasti hyvä. Kyllä sä silloinkin puhuit, kun se tuli, niin sä että kyllä oli hyvä. Kyllä oli hyvä. Ja sitten... 2002 vuoden Sam Raimin Spider-Man. Ihan sikaa hyvä. Kakkonen. Ykkönen. Alkaa, on se kakkonen ja kolmonenkin on kyllä aika hyviä. Joku pitää niistä kakkosta niin kuin se joo. Parhaana. Niin, joo, okay. Ehkä joo, mutta mulla on se ykkönen taas vähän sen nostalgian takia. Aivan. Ja se oli ensimmäinen DVD, mikä mä ostin. Muistaakseni ostin sen ja Austin Powersin Kultamunan saman aikaan. Joo, no oli kans meillä noi samat DVD:t. Oliko? Joo. Joo. En tiedä muista nyt, mikä oli ensimmäinen. Olisiko ollut joku... Joku tai Johnny English oli ensimmäinen. Okei, okay. Ihan sika hyvä. Paljon parempi. Miksi niinkin piti tehdä uudestaan? En ymmärrä. Sika hyvä se 2020. Sitten mulla on täällä semmonen, niin kun, että yksi oli näitä, mitä pitäisi katsoa, niin... Rocky. En ole nähnyt. Pitäisi katsoa. Olen nähnyt, mutta sitä on niin pitkä aika, niin haluaisin nähdä uudestaan, eli meidän pitänyt katsoa sitten. Kyllä. Tässä oli meidän kunnia maininnat. Nyt menemme siihen top 5 ykköseen, sanoisi Pekka. Top 5 kärkeen, eli siis top 10 kärkeen, eli siis top 1 ykkönen. Nyt tulee se ykkönen. Mikä on paras elokuva kaikista? Anton, anna mennä. Tähtien sota. Wow. Kukaan ei olisi voinut arvata. Jos olet tähän asti katsonut tätä videoa, niin onneksi olkoon. Mutta joo, tosiaan, Tähtien sota, Star Wars, vuodelta 77. Se on vaan niin loistava elokuva.
ihastuin siihen ihan silloin, kun näin sen ensimmäisen kerran silloin joskus, kun tuo isä sen nauhoitti televisiosta nauhalle ja sitten tosta katot tuommoista ja sitten kun... Tossun tuommoista. Tossun. Ei lukeekaan, en osannut vielä silloin, mutta silti. Luke, hehe. Luke. Mm. Niin. En lukeekaan, en osannut. Lukeakaan en osannut, niin... Silti nautin aivan joka hetkestä ja näin, niin oli aivan loistava. No on tähän asti mun elämääni ollut sitten, elänyt minun kanssani Tähtien sota-elokuvat ja aivan loistavia elokuvia ja elokuvia tosiaan. Että, se on hieno, miten elokuvat muuttuu sitä myöten, kuitenkin kasvaa. Mm. Tai ei ne leffat muutu, vaan se kokemus. Kokemus ja se niin kuin maailmankatsomus ja näin. Mm. Että se on... Siinä niin kuin mitataan, miten ne leffat kestää sitä omaa kasvua. Kyllä, kyllä. Ja muuttuuko ne paremmaksi vai huonommaksi. Niin, että sitten rupeako niistä huomaa sitten jotain juttuja, mitkä häiritsee jo niin paljon, että niitä ei sitten enää tee mieli katsoa. Mm. Että näissä ei todellakaan ollut semmoista tullut, paitsi ehkä niin. Sitten nämä, mitä näihin nyt on lisätty sitten tuolla 97 vai milloin sitten. Special edition. Special edition, mikä oli silloin vielä ihan niin kuin sille jännä nähdä muuttikin yhden kerran, mutta sitten kyllä mä nyt haluan ne alkuperäiset versiot niistä, mitkä nyt on mahdollista saada. Kyllä. Niin. Kyllä. Ihan, mä tykkään niistä aivan vietämättömästi. Niin. Best. Bestest everst. Niin. Best of the bestest. George Lucas. Turha. Jos sitä miestä nyt parjataan ja tälleen, niin mä en voi koskaan se haukkua sitä niin paljon noista näistä, mitä aloitti tekemään silloin 99, tämä trilogia, prequel-trilogia, niin hän teki kuitenkin sen ensimmäisen Star Warsin, joka on mun lempielokuva. Ja hautaan asti sun lempielokuva. Kyllä mä uskoisin. Joo. Upea maailma tehty siihen, mitä puhuit itsekin Matrixista, niin sama homma tässä itsellä. Että niin. Se maailma, mikä siihen luotu. Ja että se on niin. Ja siitä on sitten tehtykin niin paljon kaikkia tämmöistä videopelejä ja sarjakuvia ja novelleja ja näin. Että, ja sitä Extended Universe vai tätä. Kyllä, yksi isoimpia franchiseja ikinä, ellei jopa isoin. Niin. Joo, se on se. Mä en tiedä, mikä on eniten. Varmaan kun Marveli rupeaa pikkuhiljaa olemaan enemmän tuottanut. Niin, niin. Kyllä. Tai sitten noi Minions. Mm. Joo. Oli muuten New Yorkissakin ihan sikana joka paikassa. Mainostettiin Dispossible, joo. Me, niin. Itse Ilkimys kolmosta. Yes. Aivan sikana joka paikassa. Kaikkien Yellow Capien, ei ole kaikkien, mutta... Melkein kaikkien Yellow Capien päällä mainosia. Joo. Joka paikassa törkeänä mainostettiin. Joo, se niillä on rahaa. Se niillä on rahaa. Semmosta se on. Mä joo, tosiaan. Mahdollisesti tehdään Star Wars-jakso. Mm. Silleen se on vaan sitten niin tylsä jakso sitten, kun mä vaan kehun kaikkea. Että kun mä tykkään, on kaikki, on pahikset hyviä ja hyvikset on mahtavia. No, se on se Cinema Wins. Niin, kyllä vaan. Cinema Sins. Joo, niin no, mä niin kuin elokuvista niin kuin semmoisen huonon hakeminen, niin se on mun mielestä hölmöä. Niin. No, mutta nyt minä sanon minun numero ykkösen, mikä täällä sitten on lehvana minulla tässä nyt sitten, ja tämä on semmoinen, just että on kyllä aika vaikea sanoa. Just se, mä en tykkää sanoa just lempibiisiä tai lempibändiä tai tollaista, että mutta jos nyt on pakko joku sanoa, niin on se kyllä semmoinen leffa, mikä on koskettanut syvältä, mutta ei ole syvältä tämä leffa. Nyt oli niin huono läppä, että... Me ollaan ollut täällä 30 tuntia nyt tutkia. Niin ollaan, rupeaa vähän jo painaa tässä. No nyt voitetaan nyt tästä loppuun saada vielä Chaplinin leffa. Vuodelta 31, City Lights, kaupungin valot. Tämmöisiä monet sanoo, että parhaimpia elokuvia. Mm. Yksi taas näitä, mitä kaikissa listoissa aina, että parhaimpia. Klassikoiden klassikko. Joo.
La La Landin näyttelijä Emma Stone sanoi, että tämä on hänkin lempileffansa jostain haastattelusta mun mielestä luin. Ja joo. Joo. Shitty Lights. Shitty Lights. Se on semmoinen Chaplinin, se panosti siihen niin paljon, se tiesi, että nyt se tekee sen uransa ja elämänsä parhaimman elokuvan. Okay. Ja sitä se onkin. Joo, se onnistui siinä täydellisesti. Siinä on esimerkiksi tämmöinen kohtaus, no tämä leffa on semmoinen, että kulkuri, eli tämä justiin Chaplinin hahmo, niin se kävelee siellä kaupungilla. Mä selitän sille tosi yksinkertaisesti, että juonen nytten. Ja siellä on tämmöinen sokea kukkamyyjä. Ja sitten se menee vähän niin kuin sen kanssa siihen jutskaileen. Siinä tulee tämmöinen rikas ostaan kukkia. Ja tämä sokea kukkamyyjä, kun se ei näe, niin se luulee, että tämä Chaplinin hahmo on rikas. Rikas. Ja se kuulee, niin kuin, että se menee autoon. Ostaa kukkia ja sitten kuulee, että auton ovi menee kiinni ja sitten se ajaa autolla pois. Eli se tarkoittaa, että se on rikas ja siinä on semmoinen toinen rikas tyyppi, kuka menee autoon ja laittaa oven kiinni. Ja sitten se sekoittaa sen tähän Chaplinin kulkuriin. Mm. Ja sitten se oli ihan silleen, että oi kuinka ihana mies oli ja sit, kun se osti kukkia tuosta ja sitten se sekoitti tähän. Ja sitten tätä kohtausta tehtiin joku 500 miljoonaa kertaa ja koskaan Chaplin ei ollut tyytyväinen siihen, että nyt vähän eri lailla siirrät sitä kättä siinä. Ja aina tehtiin uudestaan ja monta ottoa ja taas sen kukkamyyjän näytteleekin vaihtua siinä vähän välillä ja kaikenlaista. Ja sitten siinä tapahtuu vähän kaikkea muutakin siinä välissä, mutta sitten mä vois poilata nyt sen lopun, koska se loppu on tässä niin hieno. Älkää kuunnelko, jos et halua. Niin se, no se Chaplin niin kuin, nyt sä kuulet. Nyt mä kuulen sen, mutta mä unohdan. Joo, mä en muista niin tästä yhtään mitään. No se vähän niin kuin tekee kaikkea hommaa, että se saa kerättyä rahaa, että se muija pääsee silmäleikkaukseen. Ja sitten se saa kerättyä sitä rahaa ja se pääsee sinne silmäleikkaukseen, mutta se kulkuri joutuu vankilaan ja ne on pitkän aikaa erossa. Sitten ne yhtäkkiä näkee pitkän ajan päästä semmoisen lasiikkunan kautta. Se on jossain, tai silloin kukkakauppa, mutta se on vähän upgradeannut sitä kukkakauppaa, että se on päässyt semmoiseen liikkeeseen. Joo. Niin, ja sitten se niin kun näkee, että siellä se kulkuri kävelee, ja se ei tietenkään tunnista sitä. Mm. Ja sitten se on ihan silleen, hei kato joku pikku kulkuri tuolla, tuo se kävelee tolleen, hei haluatko sä kukka, ota kukka tästä näin. Ja sitten se Chaplin on silleen, se on tossa noin, sitten se vaan hymyilee silleen, että hehe, tossa se on se kiva tyttö, kestä mä tykkäsin, hehe, pitkästä aikaa taas. Ja sitten tyttö on vaan silleen, otatko sä kukan tästä, että se menee ulos ja ottaa siitä niinku kädestä kiinni. Ja sitten se on silleen, se olet sinä. Ja sitten se Chaplin on vaan silleen, joo, ja sitten se loppuu siihen. Täydellinen. Tulee ihan kylmät väret, kun ajatteleekin sitä. Aivan, aivan. Ihan täydellinen. Kyllä, kyllä. Perfect movie. Mutta se tästä oli pakko kertoa tuo loppu, kun se jotenkin se loppuu silleen niin kuin hienosti kesken tavallaan, tai silleen, niin se on niin kuin täydellinen lopetus. Kyllä, kyllä. Ja toi on hyvä juttu tosiaan, kun se on sitten elokuvan lopussa se kovin juttu, main eventti. Niin on. Että sitten se on se sitten, mikä jää mieleen, ja sitten sitä, niin siihen bildataan sitten se niin, koko niin juttu. Niin on. Se on myös tuossa Private Ryanissa se on niinku vähän niin kuin sanoit niinku alussa tavallaan niinku se kova juttu, niin on niin se vähän hölmöä. Leffat menee silleen, että totta kai nämä loppua kohti menee silleen nousukaaressa. Yrittää ainakin. Sitten siinä on totta kai se climax, mutta sitten siinä monesti tulee se tämmöinen ja sitten tulee vähän se loppu homma vielä, että kerrotaan miten kaikki päättyy. Niin. Mutta tämä leffa on ehkä vähän enemmän sellaista tämmöistä koko ajan, ja sitten se loppuu siinä huipulla. Mm. Eikö sitä sanotakin, että pitää aina lopettaa huipulla? Kyllä, kyllä. Katajaan kapsahtaa muuten. Kops. Niin. Sillä lailla. Joo, ei mitään. Siis en ole nähnyt kyseistä elokuvaa, niin täytyy kurkkia. Kurki ihmeessä. Siistii. Oliko tämä tässä? Hyvänen aika. Onko? Ei mennyt kuin 30 tuntia. Vaan 30 tuntia. Ei mitään siis. Kertokaa tekin siellä
kommenteissa sitten tai ihan mitenkä vaan, miten haluatte ottaa meihin yhteyttä. Niin, omia kertokaa. Top 10 leffoja. Niin, tai ylipäätään elokuvia, missä tykkäätte. Ja voidaan sieltä sitten poimia, jos tulee hyviä perusteluita, minkä takia vaikka käytäisi joku elokuva läpitte, niin voidaan vaikka sitten keskustella sitä, jos teitä kiinnostaa. Ja mitä mieltä olitte näistä meidän valinnoista? Kertokaa niistä. Sieltä tulee Pekalta kommenttia, että aivan paskoja. Paskaa, paskaa. Paskaa, paskaa. Toivottavasti seuraava jakso nyt tulee sitten vähän nopeammin. Että ei tiedetä, miten ruvetaan tekemään näitä sitten, että tuleeko välillä tämmöisiä, että ollaan kahdestaan höpöttelemässä jostain ja näin. Mutta Pekka tulee myös luultavasti jo Pekka seuraavassa tulee. Jaksossa. Kyllä. Mutta pistäkää paljon kommenttia, niin saamme Pekan houkuteltua tänne takaisin. Hashtagillä Free Pekka. Free Pekka. Free Vili. Free Pekka. En mä tiedä. Pistitte tähän, sä pistät Pekan hyppää meidän ylitte, niin kuin Free Vilissä. Joo. Se on siinä, että hyppää sen hiton kivivallin ylitte. Joo, juuri näin. Juuri näin. Just näin. Mutta nyt heippa. Joona on yrittänyt pitkään tätä lopettaa. Heippa. Jos me nyt lopetetaan. Heippa. Yes. Kiitos kun katselit. Heipä hei.